rakkaat TV7 katsojat. Me aloitamme tässä ohjelmaa, jonka nimenä on Muutosten ilta. Mun on nyt teille tullut ensimmäinen kysymys, mitä tarkoittaa Muutosten ilta. Se onkin hyvä kysymys. Tämä ei ole pelkästään yksi ohjelma, vaan tämän ohjelman sarja, jossa tämä muutos on se avainsana. On tapahtunut jotain sellaista, että joku on muuttunut. Ja tässä ohjelmasarjan ensimmäisessä osassa me tarkastelemme päihteiden käyttöä ja aivan erityisesti on tässä nyt nämä huumeiden käyttö. Me tiedämme sen, että asia, josta julkisestikin puhutaan jopa ihan politiikassa ja uutisissa, siitä ongelmasta. Ja minulla on tässä yhteensä, tähän ohjelmaan tulee meitä viisi, mutta aivan aluksi minä olen Simo Berliinin kanssa. Tässä kahdestaan keskustellaan ja sen jälkeen tulee kolme henkilöä, jotka ovat juuri kokeneet sen muutoksen, mitä huume on heidän elämässään tehnyt ja tänä päivänä saavat siitä todistaa. Siihen palataan sitten noin varttitunnin kuluttua. Mutta miten tämä ohjelma sai alkunsa kaiken kaikkiaan, niin Simo oli minun isännänpöydässä vieraana, niin kaksikin ohjelmaa tehtiin ja siinä mä sain ymmärryksen siitä, minkälaisesta ongelmasta puhutaan Suomessa kuin huumeongelmasta. Ja sitten kun ystävyys oli syntynyt, me keskustelimme ja erään kerran Jumala näytti, että nyt meidän täytyy tehdä sitten tällainen ohjelma. Ja ehkä sitten ohjelmasarjakin, ja nyt me luultavasti tehdään se ohjelmasarja, mutta tämä on ensimmäinen ohjelma. Ja tästä huumeasiasta tietysti monella on hyviäkin käsityksiä, mutta aika monella on ehkä vähän huonoja. Ja itsellenikin ne olivat monet asiat uusia. Mutta mä luen tässä näitä vähän niin kuin numeroita ja saadaan niin kuin yleiskäsitys tästä huumeasiasta. Arviolta noin 900 000 on joskus kokeillut huumeita. Viimeisen vuoden aikana käyttäneitä on noin 300 000 ja viimeisen kuukauden aikana runsaat 120 000. Tämä lähde on huumeklinikalta viime keväältä. Huumetilanne muuttui huomattavasti 1990-luvulla, jolloin huumeiden käyttö lähti jyrkkään nousuun. 1990-luvun niin kutsutun toisen huumeaallon myötä huumeiden käyttö ja siihen liittyvät haitat kohosivat aivan uudelle, Suomessakin ennen kokemattomalle tasolle. Kasvavat huumehaitat näkyvät muun muassa rikollisuuden ja sairastavuuden kasvuna, tartuntatautitilanteiden vaikeutumisena ja huumekuolemien lisääntymisenä. 2000-luvun alussa tilanne näytti tasaantuvan, mutta sitten kehitys on kääntynyt uudelleen kasvuun. Huumeiden käytön yleistymisen viittavat myös huumerattijuopumustapausten sekä huumausainerikollisuuden lisääntymisenä. Tämän päivän yleisen aloitushuume on kannabis, jonka käytön vapautumisesta poliittisellakin tasolla tällä hetkellä keskustellaan. Me olemme siis hyvin vakavan ongelman kanssa tekemisissä ja jotkut jopa sanovat, että huumeongelmat ovat jopa riistäytyneet käsistä. TV7 esirukousohjelmissa on kasvava määrä vanhempien, isovanhempien huolestuneita rukouspyyntöjä lasten ja lastenlasten huumeongelmista. Ja sen tähden mä tässä on tullut tätä vähän yleisempää numerologiaa, niin mä annan nyt puheenvuoron Simo Berliinille, joka toimii tässä vähän niin kuin minun kollegana. Ja me sitten luotsataan sitten tämän 2,5 tunnin ohjelman pituuden ajan yhdessä. Tervetuloa. Aamen. Kiitos. Ja käyppä nyt, kun minä vedin vähän niin kuin tätä rautalankaversiota tässä, niin sä tuot siihen sen lihasydämen tai sisällön. Ole hyvä. Mitä on ikään kuin... No, onhan se aika valitettavaa, mitä sä tuossa äsken meille kaikki niin kuin luit tästä. Onhan aika valitettavia lukuja. Mutta
Koen jotenkin, että kuitenkin Jumala, joka on kaikki valtias, niin hän tietää kaiken ja tuntee. Ja Pyhä Henki nostatti tästä Matteuksen evankeliumista, että mistä kaikki johtuu. No, kaikkihan johtuu tietenkin synnistä. Tai mistä huumeongelma johtuu, niin se johtuu synnistä. Ja sitten on myös toinen näkökulma, joka mulle taas, just taskin ikään kuin laskitti, että sillä niin kuin oli Noan päivinä, niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Eli tavallaan mistä ne jyrkät kasvut johtuu, niin sehän on myös, me voimme osaltamme vaikuttaa ja pyrkii Jumalan armon avulla niitä lukuja pienentämään, mutta sitten kuitenkin se Jumalan iso puore pyörii, pahuus yltyy maan päälle ja synti ikään kuin saa enemmän valtaansa. Ja jotenkin se on vaan niin, että itse on tässä niin kuin, miksi kokee itse, että on vain tehtävä tätä työtä, miksi vaan on se, että silloin 2010, kun näki paljon, on itse tullut sieltä maailmasta, missä käytetään huumeita ja missä on huumeet, viinaa, naiset, raha, kaikki tämmöinen. Ja vain niillä on ikään kuin merkitystä. Niin sitten kun sieltä saa suuren armon, Jumalan armon kokea ja saa uuden elämän, niin jotenkin Jumalan rakkaus vaan pakottaa siihen, että toisaalta enhän mä ole edes valinnut itse sitä, että millä alalla mä haluan toimia, vaan että kaikkihan on Jumalan suurta armoa ja johdatusta, se vanhakin elämä. Mutta sitten se, että miksi mä koen, että tämmönen, niin kuin, tämä keskustelu ja tämmöinen ohjelma on tarpeen, että on varmasti katsojien joukossa paljon ihmisiä, joilla on lapsia päihteiden vaikutuksen alasena, on ihmisiä, joilla ei ole, mutta oikeastaan monet ei edes tiedä tänä päivänä, että on olemassa elävä Jumala Jeesus Kristus, joka uhrikuolemallaan on luvannut vapauttaa päihteiden vallasta. Tai itse asiassa, jos nyt ajatellaan, niin sehän on jo käytännössä tapahtunut, mutta sitten taas kun mennään siihen, tai Raamatun ilmoitun mukaan se olisi niin kuin jo tapahtunut, mutta jos me nähdään ikään kuin, jos me nähdään syvemmin sitä asiaa, niin me kuitenkin eletään sellaista aikaa, että monet uskovat ihmiset tai ei uskovat, niin edelleen kamppailee sen huumeongelman kanssa, koska meillä ainakin oli silloin Haminassa vaikka kuinka paljon kymmeniä tuli ihan kirkkaasti uskoon ja sitten ne lähti maailmaa takaisin ja se oli se asia, joka niin kuin, enhän mä voi oikeastaan kertoa tässä asiassa siitä, miten Jumala on mulle opettanut ja sen mä tiedän, että se on Jumala. Eli nyt Jumalahan laski silloin mun sydämelle sellaisen hädän, että miksi ihmiset lähtee, miksi ne ihmiset lankeaa takaisin maailmaan ja semmoisia ajatuksia siitä. Ja sitten sitä kautta sen hädän ja rukouksen seurauksena Jumala antoi lisää ymmärrystä ja viisautta ja sitten, että se ei olekaan niin yksinkertainen tavallaan se tie sinne vapauteen. Se voi olla monelle niin taistelun tie, mutta että on tärkeää se, että niin kuin mikä meidän tehtävä on tässä Jumalan suuressa suunnitelmassa, niin, ja uskoisin, että se olisi monellekin hyvä tehtävä niin kuin nähdä se, että Jumala haluaa luoda ikään kuin antaa keinot, miten voi päihteistä vapautua, miten uskon avulla voi vapautua päihteistä. Ja varsin surullista oli 2010-2015 välisen aikana nähdä myös se, kun tänä päivänä on sitä hirveästi ihmiset käyttää, siis valtion puolesta on se korvaushoitojärjestelmä ja
Ja oli jotenkin surullista nähdä. Mä oon nähnyt ihmisiä, joille korvaushoito on ollut niin sanotusti lainausmerkeissä, tai he kokee, että se on ollut toimiva hoito ja he pystyy käymään töissä ja mä iloitsen heistä. Mulla on semmoisia ystäviä, eli en mä ollenkaan ole se sanomaa, joka... Mutta sitten kuitenkin, mikä siinä oli se surullinen asia nähdä, niin se korvaava hoito jostain syystä se ikään kuin, tai ei ikään kuin, vaan jostain syystä se teki niin, että kun ne pääsi siihen hoitoon kiinni, niin sitten niiden ei tarvinnut enää ollenkaan Jumalaa, ei tarvinnut Jeesusta, ja sen uskon voi jättää taakseen. Eli jostain, en ymmärrä, itse en ole sitä lääkettä enkä huumetta käyttänyt, huumehan se on käyttänyt, mutta olen sen niin kuin pienessä mielessäni pähkäily, että sen täytyy jotenkin vaikuttaa niihin ihmisen omaan tuntoon ja siihen, että se ikään kuin valehtelee ihmiselle, että sulla on nyt kaikki hyvin. Eli nyt tavallaan herää kysymys, onko siellä kuitenkin suuri saatanan keksintö saada ihmiset mahdollisimman suuri määrä pois Jumalan suunnitelmasta, mitä siihen hoitoon tulee. Toki mä ymmärrän sen, että ei maailmalla ole mitään keinoa syntiä vastaan. Ei maailmalla, vaikkohan niin on jotain tehdä. Eli yleisimmiten jokainen, jonka minä tunnen, joka tuli uskoon, niin ne jostain syystä ajautui pois seurakunnasta, ajautui pois siitä ja heillä alkoi menee niin sanotusti hyvin, lainausmerkeissä hyvin. Ja sitten se sai aikaan mulle sen huolen, että meillä on kaikki valtias Jumala kirjoitusten mukaan. Ja totuus tekee vapaaksi kirjoitusten mukaan. Ja meidät on vapautettu synnin vallasta kirjoitusten mukaan. Eli nyt jossainhan täytyy olla myös vika silloin meidän puolella, että miksi niin kuin, ja jossain täytyy olla meidän puolella vika, miksi Jumala ei haluaisi vapauttaa, miksi me kadotamme seurakunnista nämä päihteiden käyttäjät ja tämmöinen, niin sitten mulla tuli siitä silloin se kovin hätä. Ja sitten uskoakseni, että Jumala on antanut ymmärrystä siihen, että miten siitä sitten, minkälainen on niin sanottu toimiva hoito. Ja siitä nyt oikeastaan varmaan tällä hetkellä on se, mistä jotain ymmärrän. Aivan. Joo, kiitos. Mulle on tullut mieleen se, että kun jumalattomuus, eli usko Jeesukseen on koko ajan hävinnyt Suomessa ja laajemminkin, niin tavallaan samaan aikaan kaikki se synti ja pahuus on lisääntynyt. Eli toimitaan, mennään juuri niin kuin Raamattu sanoi, että jos Jeesus ei ole sinun herrasi, niin synti ottaa sijaa. Ja tämä on nyt mun mielestä se Suomen suurin ongelma on se, että kansa on luopunut Jumalasta ja Jumalan sanasta. Ja täällä insetteissä myöhemmin tulee esille se, että ei ole harmaata aluetta, on vaan Jumala ja on vaan saatana ja juuri tämä asia. Mutta meillä on tässä vielä vähän aikaa, niin sä voit vielä vähän jatkaa minuutin verran. Joo, no se asia on juurikin noin. Eli uskoakseni on varmaan hyljätty kouluista Jumala. Milloin se on tapahtunut? 70-80-luvulla se oli. Jollain tavalla oli aamunavauksia 90-luvulla ehkä, en tiedä. Se aika oli mun itsellä vähän katveessa, mutta kun kansa julkisesti kääntää Jumalalle selän, niin mä uskon, että sen seurauksiahan nämä kaikki jollain tavalla on. Eihän mitään ole Jumalan sallimatta tapahdu. Meillä on nyt kolme henkilöä tässä tulemassa ohjelmassa. Ensin ne tulevat yksitellen ja me keskustellaan heidän kanssaan. Ja siinä on aluksi sellainen insertti heistä. Ja sen jälkeen sitten kaikki me viisi ollaan yhdessä ja keskustellaan tästä asiasta sitten sen jälkeen. Mutta me menemme nyt Annen todistukseen siitä, mitä hänen elämässään tapahtui.
No, mulla oli semmoinen hassu ajatus, että mä niin kuin jotenkin olin päättänyt, että mä tuun kokeilemaan huumeita, että jos se on se joku, mikä multa puuttuu. 18-vuotiaana sitten tuli lukion viimeisellä tuli pilvi ja sit tosi pian tuli amfetamiini ja aika saman tien aloin piikittää. Ja tosi äkkiä se meni päivittäiseksi käyttöön, mutta se vei heti mennessään 20 vuotta. Mä käytin aineet 20 vuotta. Mä oon aina ollut tosi yksinäinen ja sit mä oon tosi niinku kova jännittäjä, hiljainen ja arka. Ja varmaan jotenkin niinku just vapautti ehkä jännittämisestä siinä alkuun. Ja niinku sit tuli hyvä olo alkuun, mutta koko elämä pyöri niinku aineiden ympärillä ja niinku kaikki sellainen normaali, siihen asti ne normaali niinku häviset. Ei niinku miettinyt muuta kuin, että mistä saa seuraavat vedot ja niihin rahat. Pelkäsin, että en mä voi koskaan enää nauttia mistään, enkä mä jaksa tehdä mitään ilman aineita. Ja niin, ettei voi olla onnellinen. No jotenkin mä en uskaltanut haaveilla toisenlaisesta arjesta, kun mä niin kuin kaikki piti aina suunnitella siten, että onko aineita, että tuleeko mistään mitään, että jaksaako mennä ja tehdä. Ja siinä meni terveys ja tuli verenmyrkytyksiä ja märkäpesäke lonkkaan. Että mä jouduin opettelemaan uudestaan kävelemään ja 4 viimeistä vuotta mä käytin niinku noita muuntohuumeita, kuten alfa PVP:tä ja noita psykedeelejä. Ja ne oli siis tosi niinku rankkoja elimistölle ja psyykkeelle ja se oli niinku, mä olin niihin pahemmin koukussa kuin mihinkään koskaan. Että se oli niin jotenkin se sairasta ihan se, että et vaikka se oli niinku pelkäs vetää, kun siitä tuli kaikki niin kuin ikäviä oireita ja semmoisia tuntemuksia niin kuin ötököistä. Ensin ne vaan näkyi, mutta sitten ne alkoi niin kuin purrakkia tuntua. Ja tuli kaikki niin kuin haavoi saattoi tulla tyhjästä ja mustelmia ja patteja ja kuoppia. Ja siis se oli ihan niin kuin järkyttävää. Niin että on ne sitten niin kuin jotain psykoosioireita tai jotain, mutta mä itse koin siinä, että henkivallat oli tosi voimakkaasti läsnä siinä, kun niitä käytti. Niin kuin, että saattoi nähdäkin niitä varjoja, kun liikkuu ja niin kuin silleen. Se sitten pysäytti, mutta se, niin kuin se oikeasti se kuoleman läheisyys, mikä siinä alkoi tulla, niin kuin se vaan, että mä tiedostin, että mä en selviä hengissä, jos mä jään vielä hetkeksi. Niin mä kuulin mun ystävältä Seija Lehtoselta Elävästä toivosta. Mulla oli semmoinen varmuus ja tunne, että jos mä en nyt lähde, niin mä en enää selviä hengissä. Et se oli just se ajankohta, että nyt pitää tehdä jotain. Ja mä alun perin niin kuin kuukaudeksi lähdin sinne niin kuin katsoa sitä paikkaa. Mutta sinne mä sitten jäin. No ensimmäiset pari viikkoa meni ihan nukkuessa univelkoja pois ja sitten niinku aloitettiin noilla aamupalan esille laitoilla ja siitä pikkuhiljaa kaikkea ruoanlaittoa, kaikkea puuhommia, istutuksia. Se oli aika suuri muutos niin kuin kaikkinensa, että sitoutuu siihen vuodeksi ja ei saa olla kännyköitä eikä mitään, niin kuin, mitään tällaisia, ei siellä ole televisiota ja että kaikki on niin kuin sitten sellainen. Niin kuin ettei ole yhteyksiä millään lailla sinne entiseen. Mutta mut otettiin tosi hyvin vastaan siellä. Oli oikein rakkaudellisia nämä kaikki ihmiset siellä. Ja kuivillaan mä oon ollut nyt 6 vuotta. Mä oon työssä nyt niin kuin ohjaajana tuolla keskuksella. Arki on siellä, niin kuin, että me tehdään yhdessä töitä ja rukoillaan, jos tarvii. Ja just, että niin kuin ollaan yhdessä ja tehdään. Ja niitä ihan kaikki arjen töitä ja juttuja. Elämä on muuttunut tosi paljon, niin kuin on päässyt eheytymään ja Herra on vapauttanut ja parantanut itsetuntoa, itseluottamusta. Kaikin tavoin on niin kuin Jumalan suhde ja niin kuin tullut kuntoon ja silleen on niin kuin, voi elää nyt semmoista täyspainoista elämää. Jeesus vapautti mut silleen, että niin kuin ei ollut enää mitään muuta niin kuin keinoja niin kuin vapautua, että niin kuin jättäytyy kokonaan Jeesukselle.
Me kuulimme nyt tämän Annen kertomuksen siitä, missä hän oli ja mitä hän on tänä päivänä ja ollut jo 6 vuotta. Minua kosketti, mä ihan sanon ennen kuin me lähdetään keskustelemaan nyt tässä kolmestaan tästä Annen tapauksesta, niin kosketti se, että se oli äärettömän rehellinen ja tavallaan se lopputulos tuli niin kauniilla tavalla, että jotenkin ainakin minua se rohkaisi, että on meillä toivoa. Mutta lähdetään keskustelemaan tässä kolmestaan. Anne, mitä sä ajattelit, kun sä katsoit tässä nyt tämän oman kertomuksesi? Mitä sulle tuli itsellesi mieleen? Mä ajattelin, että olen mä niin kuin valtavasti mennyt eteenpäin ja Herra on tehnyt ihan valtavan ihmeen musta, että on ihan kuin eri ihminen jotenkin. Niin kuin Simo, niin uutta Herra, joka on henki. Simo, joka olet tämän toimintakeskuksen perustanut, ja onko se Parikkalassa se varsinainen käytännön? Särkisalmella. Niin, käy pikkusen läpi siitä, kun sä viittasit jo tuossa alkupuheenvuorossasi, että sä oot itsekin näitä asioita käytännössä toteuttanut, näitä päihdeasioita ja sieltä noussut ja saanut sydämellesi ja Jumala se on antanut tietysti silloin tämän tehtävän, niin miten se lähti liikenteeseen ja millä tavalla nyt nimenomaan menet sitten tähän Annen tarinaan? Joo. No se oli semmoinen, että mä rukoilin asiaa, itse asiassa rukoilin ja huokailin ja oikeastaan oli vähän semmoinen niin kuin mä olin varmaan vähän pettynyt. Totta kai jos ihmiset karkaa takaisin maailmaan ja eikä niitä voi oikein auttaa. Mä vähän väsytin itteeni siinä heidän kanssaan ja sitten rukoilin. Ja kerran sitten satuin tulemaan kotiin ja mulla ei ollut mitään ajatustakaan siitä, että miten tätä. Mä olin vaan joskus Jumalalla kiukutellut, että mitä ihmettä se David Wilkerson voi tehdä Amerikassa niiden kanssa, että jos siellä vapautuu ja täällä ei, että minä haluaisin mennä katsomaan. Se oli vaan semmoinen, minä muistan, että minä olen kiukutellut ajatuksissani, en ole sitä sen enempää rukoillut. Kyllä Jumala kuulee ajatukset ja meidän pohdinnat. Ja sitten minä tulin kerran kotiin ja se oli iltapäivää ja mä oon sen todistanut ennenkin, mutta todistan sen Jumalan kunnes, koska se osittain liittyy myös tähän TV7-kin työhön, että miten Jumala käyttää. Ja sitten mä ajattelin, että mä aloin lukea Raamattua ja otin Raamattua ja aloin lukea, mutta en saanut rauhaa, en millään. Ja mä ajattelin, että tästä ei nyt tule tänään mitään. Että pitäisiköhän katsoa televisioon. Jostain tuli semmoinen ajatus ja mulla ei ollut edes ne johdot kiinni ja televisioissa, mutta ajattelin, no nytpä minä laitan ja katonpas, mitä tulee TV7-kalta. Ja johot päälle ja telkkari lähti päälle ja kun saman tien kun kuva pomppasi, niin sieltä alkoi semmoinen ohjelma kuin David Wilkerson Teen Challenge, eli se mahdollisuus, uusi mahdollisuus, se nuorten. Ja siinä kerrottiin siinä ohjelmassa se dokumentti siitä, miten Amerikassa ne hoiti niissä keskuksissa narkomaaneja. Ja sitten tuli pyhä henki mun ylle, mä itkin koko sen jos se nyt oli puolentunnin ohjelma, niin koko sen ohjelman ajan. Ja Jumala ikään kuin vuodatti yliluonnollisesti vielä lisää rakkautta näitä ihmisiä kohtaan. Ja sitten sitä kautta se keskusasia aukesi, Jumala antoi ymmärryksiä ja viisauden, että miksi tämmöinen asia olisi nyt hyvä hoitaa tämmöisessä niin kuin erillisessä paikassa, johon ne kaikki lihan houkutukset ja ne ei pääse. Ja nyt mä muistan, kun Anne oli itse asiassa toinen, joka meille tuli. Ja Anne soitti mulle, oli se varmaan ainakin melkein puolen vuoden välein. Ja jos mä nyt jotain ajattelen Annesta, mitä mulla tuli ensimmäisen mieleen, niin on se, että Anne todella laski kustannukset, tai Jumala laittoi armon avulla laskemaan. Nythän ei ole kysymys varmaan siitä, mitä Anne on tai mitä minä olen, vaan siitä, mitä Jumala yksin on. Ja se oli pitkä taistelu, koska mä muistan aina, että kun Anne soitti, me oltiin vaimon kanssa Turussa hotelliyötä siellä romanttisella hotelliyöllä, ja sitten sovittiin, että haetaan Anne, niin Annen
Anne piti jättää sinne miesystävä ja kissa. Ja mä pidän itse sitä valtavan suurena uhrauksena. Kaikki ei ehkä pidä miesystävää ja kissaa tai naisystävää ja kissaa, mutta tällaisessa tapauksessa, että kun mun pitäisi valita metsäleiri, työmetsäleiri, missä ehkä on Jumala, eihän Annesta voinut mistään tietää, ja vai tämä elämä, missä mulla maksetaan kaikki asunnot, on poikaystävä, on kaikki hyvin, niin se on ollut valtava taistelu. Ja mä mielellään ehkä haluaisin Anne kertovan siitä ajasta, että miten se, niin kuin, se lähtö sulla sinne vahvistui, koska se oli aika kova taistelu. Joo, no mulla oli muuten mennyt tilanteet jo niin jotenkin ahtaalle, niin kuin, että tuntui, että Jumala laittoi mut sellaisen niin kuin ratkaisun eteen, että mun on tehtävä nyt se päätös, että muuten mä kuolen, että jos mä en just silloin lähde ja puntaroin pitkään. Mulla oli asunto, missä mä oon asunut 15 vuotta ja kissa oli tosiaan 13-vuotias ja oltiin seurusteltu mun miesystävän kanssa 6 vuotta ja oltiin aina toistemme kanssa. Ja Raamattu sanoo, että joka kadottaa elämänsä minun tähteni, niin hän löytää sen. Ja jotenkin mä silloin koin sitä. Ja jos me ajatellaan nyt Annen elämää tähän päivään asti, hän on ollut nyt siellä... Toukokuussa tuli kuusi vuotta. Ja hän on todella kadottanut elämänsä Jeesuksen tähden. Ja hän on saanut nähdä... Mä en ole edes nähnyt kaikkia, että siellä on ollut kuntoutumassa, koska siellä oli silloin mun hyvä ystävä Veljus ja Henna vaimoineen johtamassa siellä paikan päällä. Ja mä en ole edes nähnyt kaikkia, ketä siellä on ollut, mutta Anne tietää, on nähnyt joka ikisen, on ollut aina uskollisesti paikalla. Ja se on vaan ollut hienoa seurata sivusta se Annen uskollisuus. Ja mutta myös sit se, että kun sä tuossa viittasit siinä todistuksessa, että Lehtosensei ja soitti mulle, että hän paastos. Mä nyt haluan tämän paaston tuoda tähän, koska paastos on valtava voima. Meidän ei tarvitse ymmärtää, että paasto ei ole ikään kuin jotain ostamista, vaan nöyrtymistä ennen kaikkea Jumalan edessä, että hei, mä haluan tämän asian. Jumala, mä haluan vastauksen, koska sinä pystyt vastata. Niin Seija sanoi jotenkin näin, anteeksi, jos nyt en muista sanatarkasti, jos Seija itse katsoo tai kuuntelee, mutta että hän on nyt paastonnut 19 päivää, hän ei enää pysty, että hänellä on osteoporoosi, että työ saatte nyt jatkaa. Mä viimeksi sain toiseen hoitopaikkaan paastoamalla, mutta nyt mä en enää en pysty paastotoa, koska oli niin paha se osteoporoosi. Niin muistan sen Seijan soiton, niin miten sulla on, sehän tulit uskoon niin kuin jo, kuinka kauan aikaan sitten sä tulit niin kuin koit tulevan uskoon? No rippikoulun jälkeen mä tein sen ratkaisun, mutta kyllä mä niin kuin olin jo sitä ennen, olin lastenleireillä ja vapaaseurakunnan leireillä ja sielläkin koin Pyhän Hengen läsnäolo, mutta semmoisen ihan päätöksen mä tein niin kuin ratkaisun siinä rippikoulun jälkeen. Mutta minkä sä itse niin kuin koet tai jotenkin, niin kuin, että mikä sut sai menemään sitten taas sinne maailmaan? No mä en osaa sanoa sitä. Mä itsekin aina ihmettelin, että miksi mä aina uudestaan ja uudestaan on takaisin siellä maailmassa. Että se oli semmoista siksakkiä se mun elämä, että välillä täysillä uskossa ja sitten taas täysillä maailmassa. Kun oli semmoinen, että mä voinut niinku kahta tietä mennä, että mulla oli joko tai ja semmoinen niinku ehdottomuus jotenkin, mustavalkoisuus. No sehän on ehdottomuus, on kyllä aika ehdoton asia, että ei ole, kun kahdella tiellä kulkeva kerralla kompastuu, on suurin piirtein vapaa lainaus Jumalan sanasta, mutta se, että. Miten monta vuotta se kesti, se kompastelu tavallaan? No 17-vuotiaana mulla tuli alkoholi, että se oli niin kuin semmoinen selkeä näkyvä juttu, niin kuin semmoinen syntijuttu. Niin kuin, ja loppui sitten? No 18-vuotiaana tuli huumeet sitten. Joo. Suoraan siihen, niin. Että... Ja milloin? Ja 20 vuotta käytit. Niin. 20 vuotta käytit. Kyllä. Että kyllä mä sieltä aina yritin sitten. Mutta ei se onnistunut koskaan, ei ollut sitä voimaa niin kuin sit kuitenkaan. Ja ainakin näytät hyvin terveeltä, että onko sulle jäänyt siitä mitään terveyteen liittyviä asioita? No mullahan tuli se märkäpesäke lonkkaan ja piti opetella uudestaan kävelemään ja sanottiin, että siitä jää nivelrikko ja reuma ja kaikkea tollaisia. Mutta siis alkuun mä en pystynyt istumaan niin kuin koko vaikka iltakokousta yhteen pötköön niin kuin
siinä, että alkoi niin paljon vetää suonta ja sattuu jalat, mutta kyllä mä nykyään pystyn ihan, että olen parantunut. Oliko tämän maailmassaoloajan, niin oliko siinä välillä mitään enää sellaista, että rukoilit iltarukousta tai mitään semmoista? Kyllä mä rukoilin, siis ennen tuonne lähtöäkin mä kuitenkin rukoilin, että niin kuin, tuu kaikeksi mulle Jeesus. Niin kuin, oli kuitenkin se, niin kuin, ja, että aina rukoilisit niin kuin ennen vetojakin, että älä nyt anna mun kuolla tähän. Ja silti... Ajatteletko niin, että sieluvihollinen, joka on tullut vaan varastamaan, tappamaan, tuhoamaan, että se ei päästänyt sinne? Kyllä. Kyllä, just näin. Mutta sitten toisaalta ajattelet varmaan, että Jumala ei antanut sun kuolla, kun sä kuitenkin rukoilet, että niin, älä Herra ota minua pois ja sitten piikittää huumetta. Niin. Niin sehän on niin kuin, kyllä mä uskon myös, että Jumala on niin hyvä, että hän kuulee heikon huudon ja rientää auttamaan. Joo. No nyt kun sitten on 6 vuotta, nyt kun sä oot ollut täysin vapaa näistä kahleista, niin miten sä nyt... Minkälaisia reaktioita on tullut sinun lähiympäristössä ja muualla, koska onhan se niin valtava muutos sinun elämässäsi tapahtunut, että millä tavalla se on otettu vastaan? Siis tosi, ihmiset on tosi onnellisia, kaikki sukulaisetkin on ihan niin kuin onnellisia, että jälleen toi vanha Anne on tullut takaisin. Niin kuin, kyllä, että ihan kaikki on vilpittömästi iloisia. Joo. Nyt kun sä näet... Näitä tänä päivänä, näitä nuoria, jotka ovat siellä samassa kahleessa kuin missä sinä olit, niin sinä olet varmaan aika paljon miettinyt, mitkä voisivat olla sellaisia avainasioita, joita kannattaisi sanoa tällaiselle ihmiselle, jotka eivät omin voimin pääse pois siitä ja haluaisivat ehkä. Kyllä. Mutta haluaako ne yleensä? Niin, no just se. En mä tiedä, mikä on sit se Herran aika kenenkin kohdalla, mutta niinku, kyllä mä uskon, että jokainen sydämessään ehkä kaipaa kuitenkin ja kaipaa apua ja on vaan siinä niinku vangittuna siinä eikä pääse vapaaksi. Simo, sä sanot mulle jossain vaiheessa, että siellä on osa semmoisia, että ne eivät halua ikään kuin. No minusta näyttää tällä hetkellä, sanotaan näin, että minusta näyttää tällä hetkellä siltä, että jos nyt puhutaan Jumalan antamasta avusta, niin sitä... Ei ainakaan monet halua, koska jos monet haluaisi sitä, niin eihän sitten voi haluta, jos ei Jumala vaikuta sitä jollain lailla, niin kuin mulla ainakin vaikutti ja varmaan on monella muulla, että voisikohan Jumala auttaa. Että sehän on yksin Jumalan armostahan me tässä kaikki istutaan, eikä siinä ole sitä, mutta uskon myös, että se, kun ajatellaan, että se päihdeongelma on addikti-ongelma, huumeongelma on sairaus. Tänä päivänä sanotaan, että jos sä oot riippuvainen, niin sä oot sairas. No, Raamattu sanoo, että sä oot syntinen. Ja nyt syntiin tai riippuvaisuuteen, tai jos vaikka se olisikin sairaus, niin tottahan Jeesus voi parantaa meidän sairautemme. Eli nyt käytetään siitä sit mitä termiä tahansa. Mutta jos me ikään kuin annetaan nyt jo se kuva julkisesti, että sä oot vaan sairas, että sä voi... No, mikä se lääke on siihen sairauteen? Tavallaan ainakin mulla ehkä heräisi kysymys, että jos mulla olisi sanottu, että sä oot Simo sairas, että sulla on nyt tommonen sairaus tai Annelle, että sulla on tollainen sairaus kuin huumeongelma. Että tavallaan, mikä se lääke on? Nyt kun kysyn, mikä on lääke sitten siihen? Voi olla, että moni ei edes ymmärrä haluta vapaaksi. Ja sitten toisaalta voisi ajatella sitä, että tänä päivänä, kun me eletään aika pehmeästi, hyvällä, niin kuin Suomessa. Että jos me vertaan kuntoutuskeskuksia Venäjällä, Amerikassa ja Suomessa, niin ne on kaikissa on vähän erilainen kulttuuri ja erilainen kansa. Eli Venäjällä ne todella haluaa vapaaksi hoitoon, kun niin se tarkoittaa naiselle, esimerkiksi rahanteko tarkoittaa huoraamista. Mutta meillä se tarkoittaa vaan... totta kai se tarkoittaa rikoksia ja jotain muuta, mutta se ei mene niin kuin mun mielestä niin syvälle tavallaan se kun ihmisestä ikään kuin pidetään hyvä huoli tavallaan. Vai mitä Anne on mieltä siitä, niin kuin, että miten ne ihmiset sais haluamaan? Niin, no just kun on kaikki toimeentulotuet ja kaikki täys ylläpito siltä puolelta, niin ei sitä niin kuin varmaan välttämättä monikaan halua sieltä pois, niin kun, että se on liian helppoa ja ehkä tienaa jopa paremmin kuin että tekisi töitä sitten ja niin kun, jotenkin.
se hyvinvointi just. Mut kun ajatellaan yhteiskunnallisena isona ongelma tätä, niin mä ajattelen jopa ihan kansantaloudellisesti, että näillä ratkaisuilla, mitä yhteiskunta tänä päivänä tarjoaa, niillä vaan ongelmaa siirretään ja ehkä pahennetaan. Mm. Ja se maksaa yhteiskunnalle paljon menetettyjä työpäiviä ja niin poispäin. Niin onko niin, että tämä Jeesus on niin vaikea nimi? Se on niin vaikea nimi, että sitä ei halua yhteiskunta ottaa ja tämä maa on mennyt Sodoman ja Gomorran kaltaiseksi. Täällä ei ole sijaa elää kaikkivaltialle Jumalalle Jeesuksen nimelle. Ja tämä on niinku se avainkysymys, että miten me saamme ihmiset niin ymmärtämään tämän Jeesuksen. Ymmärtämään tämän, että mikä on se todellinen ratkaisu. Hän, jolla on kaikki valta taivaassa ja maailmalla. Kyllä. Oletko sä päässyt, kun varmasti olet tavannut sellaisia ihmisiä, jotka kamppailevat, niin kertomaan ja todistamaan? Joo, olen mä nähnyt vanhoja ystäviä jonkun verran. Ja kyllä, niin kuin, mutta ei ne itse ole kuitenkaan valmiit ottaa sitä askelta. Sit, se on niin kuin liian suuri kynnys lähteä vuodeksi johonkin, ja, niin kuin, ettei ole mitään. Niin kuin, ei ne kyllä ne iloisia mun puolesta on, mutta ei ole semmoista omaa motivaatiota sit kuitenkaan, vaikka menisi huonosti ja muuta. Mutta. Niin, Jumala voi sen motivaatio. Oletko sä törmännyt, kun aika paljon puhutaan, tämä huumemaailma, sehän on globaali ja siellä niin kuin monessa muussa asiassa, niin siellä on niin kuin rosvot liikkeellä. Eli toisaalta on väkivaltaa näiden kesken ja raha pelaa suurta roolia ja ihmisen henki ja arvo ei merkisi sen mitään. Kyllä, just niin se on. Joo. No mitä sä, kun sä nyt, sulla on niin paljon jotain ulottuvuutta, niin mitä sä sanoisit niin kun, nyt meidän päättäjille? Nyt kun puhutaan tästä, että miten näille huumeihmisille pitäisi tulla jotain tällaisia koppeja ja kuka mitäkin ehdottaa, niin ainakin mitä mä oon katsonut näitä keskusteluja, niin siellä puhutaan ihan niin kuin, siis millään tavalla Jumala ei saa niissä mitään sijaa, vaan siellä katsotaan niin kuin ihmisviisaudella. No sanotaan aina, että nyt pisti Martti pahan kysymyksen siinä mielessä, että mitä voi sanoa päättäjille tänä päivänä, niin kuin ei niille voi sanoa yhtään mitään. Mm. Siis itse asiassa Jumalan keinothan on ikään kuin poistettu. Voisiko siinä olla enää ikään kuin inhimillisesti ainut lääke se, että tämän kansan uskovat, tämän kansan seurakunnat näkis, että me voidaan vaikuttaa. Meillä on aseet, meillä on rukous, meillä on se ikään kuin, että me, jotka nyt uskomme, olemme täällä seurakuntalaisina riippumatta mistä yhteisöstä, niin meille Herra on antanut suuren tehtävän ja yksi niistä on rukous. Ja nyt ehkä sen rukouksen kautta vaikuttaa myös siihen että se päätös ja se semmoinen tavallaan tämä valtion vallan systeemi niin kuin voisi muuttua. Koska nyt jos miten mä ajattelen, niin muuttuu, onko se nyt enää paremmaksi? Että, niin kuin, jos ajattelee niin kuin rehellisyyden nimissä, niin tuleeko sinne enää ketään, joka sanoo, että hei, että kääntykääkin nyt Jeesuksen puoleen, että saatte avun huumeongelmaan. Eli tavallaan minä uskon, että herätys tulee. Mä uskon, että vielä tulee paljon ihmisiä, joilla Jumala alkaa vetää. Nyt se sukupolvi on todella nuorta, jotka käyttää päihteitä. Niin ei niillä ole vielä semmoista todellista hätää. Hei, että mun elämä on mennyt. Eli se tavallaan tulee vähän toisille nuorempana, mutta hyvin usein mä luulen, että se tulee 30 ikäluokan. 30-40 alkaa ajattelemaan, että vitsi, tämä elämä onkin mennyt tässä. Eikä mulla ole jäänyt siitä mitään. Niin se varmaan Annellakin, että se olisi silloin jotain 30 päälle, että varmaan se sitä luokkaa, kun alkaa miettiä, että mitä muilla on elämä ja mitä itsellä on. Semmoisia ainakin mulla oli ne. Joo, kyllä se on sä puhuit tästä rukouksesta, niin David Paulson
joka on meidän kanavalla hyvin paljon, niin hän juuri toi esille, että meidän pitää paastota, jotta me nöyrrymme. Kyllä. Se paasto tuo juuri sen, että ihminen ymmärtää, mikä on se ihmisen voima ja mikä on se Jumalan voima. No sanotaan näin, että me puhumme nyt siitä, mitä me tiedämme. Eli mikä on totta, Annen puolesta paastottiin. Seija Lehtonen, joka on esirukoilija, monet uskovat katsojat tietää ja on ollut siellä Martin kirkossa aikanaan, missä siellä Turussa päin palvelu ja otti Annen ikään kuin hengelliseksi lapsikseen, niin hän paastosi ja rukoili. Janne on tänään tässä. Ei se ole Seijan ansio. Jokainen nyt ymmärtää, että älkää taas kukaan kuulko minun väärin ja tehkö siitä suurta numeroa, vaan me ymmärrämme, että se on Jumalan armoa, mutta jotenkin mä niin kuin, miten tässä nyt voisi niin kuin Annenkin tapauksessa sanoa katsojille, että jos sä tunnet niitä ja sä saat sydämelle, sulla on omista lapsista hätä, sieluista hätä, että se kamppailee, niin Jeesus sanoo täällä, että kun sinä paastoat, kun sinä rukoilet, mene kammioosi, kun sinä paastoat, voitele pääsi. Jeesus antoi ihan selkeät niin kuin ikään kuin ohjeet vielä siihen rukoukseen. Ja nyt mä näen, tai me kaikki tässä nähdään esimerkki. Nämä kaikki on itse asiassa, ketä meillä on tänään täällä. Ja minä itse tietämällä tiedän, että se, ja kaikki monet katsojatkin tietää, niin se on yksi voimakas ase, että mä todellakin, että hei, mä rakastan niin paljon mun lastani, että nyt mä olen tässä 21 päivää tai 40 päivää pelkällä vedellä ja rukoilen ja paastoa ja mä haluan nähdä vaivaa. Ja, eli tavallaan jotenkin mä uskon, että Jumalalla on halu. Totta kai sillä lapsella on myös aika. Niin kuin, jotenkin näin. Tuli mieleen vielä kysyä sulta vähän tästä sun nuoruudesta ja siitä, kun sä sanoit, että sulla oli arkuutta ja ujoutta ja tämmöiset, jossa sä halusit saada itselleen niin kuin tätä käytösvarmuutta, niin ootko itse miettinyt, mistä sellainen mahtoi, että juuri sulle tuli tätä arkuutta ja näin paljon? Oliko kodissa jotain semmoisia vai mitä ne oli? Joo, mun lapsuus oli aika rikkinäinen ja silleen, mutta... Joo, ja sitten varmaan just luonteeltakin on sellainen jotenkin... Herkkä. Joo. Jos joku katsoo tätä ohjelmaa ja kokee itse tällaista tillannetta, mikä sulla on sillä tavalla, että mua jännittää ja mua pelottaa vähän ja mitä mä osaan sanoa ja mitä ne ajattelee minusta niin poispäin. Mitä sä haluat sanoa heille? Haluaisin rohkaista, että kyllä on aina toivoa, että kyllä mäkin olen saanut paljon varmuutta ja itseluottamusta ja kaikin tavoin on vahvistunut. Ja, ettei jäisi yksin, että uskaltaisi puhua niitä kaikkia pelkoja ja kaikki, niin niistä lähtee sitten ainakin pahin voima. Kyllä. Ja se, että antaa Jumalan, antaa Jumalalle vapaat kädet. Kyllä. Joo. Ja muuta mun elämä. Tässä tullaan taas siihen yhteen suurimpaan ongelmaan, se, että tämä kansa korkeintaan huulillaan palvoo Jumalaa ja pelkää. Että niin kuin sanot Simo, että sä odotat herätystä, niin odotan minäkin. No. Ja mä uskon, että tässä ei oikeastaan ole varmaan muuta ratkaisua. Ei oikeastaan ole. Kun Jumala puuttuu suvereenisti ja kun hänen henkensä tulee, me tiedetään, mitä silloin tapahtuu. Aamen. Mä olen täysin samaa mieltä. Mutta kun sanotaan seurakunnista, että seurakunnat ovat niin kuin tässä uskon elämässä avainyksiköitä. Ja nyt kun seurakunnat ovat unessa tai hampaattomia tai heissä ei ole Herran pelkoa aina niin, eikä kunnioitusta, niin mitä sä tähän sanot? No se herätys lähtee mun ymmärryksen mukaan siitä, että jokainen yksilö uskova herää. Ja jos me nyt ajatellaan ihmisiä, joita on nyt ollut, on tänään täällä, tai jos mä ajattelen itteeni, omaa uskonelämään, niin mulla herätys alkoi silloin, kun Jeesus ilmestyi mun elämään. Ei silloin, kun silloin alkoi ensimmäinen herätys, kun mä itse heräsin ja tulin uskoon, ja sitten sen jälkeen, kun Jumala ilmestyi mulle,
niin mun mielestä Jeesus sanoi, että hänen tahtonsa on, että te menette ja että te kannatte paljon hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyy. Ja nyt mä näen sen asian niin, että se on ikään kuin jatkuvaakin hereillä oloa, jatkuvaa Jumalan suhdetta. Eli tavallaan ajatellaanko sitten tänä päivänä liian helposti sitten niin vaan, että kun minä olen nyt tässä pelastunut, niin minä tässä, mitä minä tässä muistan? Eli herää kysymys, että onko Jumalan rakkaus saanut meissä sijaa? Ja niin kuin, kuka on todellakin valmis ottamaan? Miten sä, Anne, sanoit siihen, kun nyt entisaikana mennään minun nuoruuteeni, oli pyhäkoulut ja niissä annettiin jo Jumalan sanaa. Sitten kouluissa oli aamunavaukset ja kaikki tämä oli suosiossa ja yhteiskunta niin kuin piti niitä arvokkaina. Ja nyt kun tämä on mennyt juuri nurin, että kaikki nämä on melkein riisuttu pois ja tyhjyys on tullut tilalle, niin näetkö, että tämä on todella iso valtakunnallinen ongelma? Kyllä, joo, kyllä silloinkin oli noita aamunavauksia mullakin koulussa ja mamma vei itse asiassa mua pyhäkouluun ja se on ollut tosi hyvä, mutta et se on todella huono, että niinku ei enää ole, kaikki karsitaan pois, mitä on. Niinku. Koet sä itse, että se jotenkin, että sulle lapsena niinku kuitenkin kylvettiin? Mä uskon niin, kyllä. Joo, että jos olosuhteet olisivat olleet vähän toisenlaiset, niin voi olla, että sä et olisi joutunutkaan tuohon. Niin, kyllä. Onko sulla joku sellainen aavistus, mikä oli sellainen mahdollisesti sellainen, että siinä taisi lähteä juna vähän toiseen suuntaan? Niin, se oli se, kun mä tein sellaisen päätöksen, niin kuin, että mä tuun kokeilemaan huumeita just. Ihan järjetön päätös. Oliko se mutta sellainen teiniän päätös vai? Joo. Kyllä. Joo. Teini-ikä on sellainen ihmisellä sellainen, jossa se näkee toiset mahdollisuudet ja eri tavalla kuin sitten myöhemmin. Niin ei se, eihän se tavallaan nyt ole mikään yllätys. Justhan tuossa kun alussa kun puhuttiin, niin 900 000 arvioltaan kokeillut huumeita, niin kyllä niitä voi olla toista miljoonaa, jos Herra yksin tietää. Että eihän se tavallaan ole erikoinen päätös, että siihen johdattu niin kuin se. Mutta että jännä, että se vaan oli kerta heitolla, että toisille. Mun mielestä se on hyvä esimerkki siitä, että jos yhdestä kerrasta niin kuin jää niin koukku, että se oli meno 20 vuotta. Ja mun mielestä on silloin hyvä myös katsojienkin ymmärtää, että se voi olla yhdestä. Yhdestä niin kuin piikistä tai nuhkaisusta se 20 vuotta. Aivan. Me ollaan tässä nyt keskusteltu tätä ja me siirrymme toiseen henkilöön ja kiitos Anne. Sä olet vielä tässä mukana, kun meillä kaikki teitä kolme on sitten ja minä ja Simo, niin vielä keskustellaan vähän niin kuin tästä yhteiskunnasta näkemyksestä. Kiitos tästä ja me jatkamme. Kiitos. Joku naksahti mulla, kun opettaja sanoi yksi kerta, että nyt mennään kirkkoon, niin että en varmasti hyppäsin ikkunasta pihalle ja huusin sieltä, että minä en mene kirkkoon, että soittakaa mun äidille vaikka, että mun ei tarvi mennä. Sitten mä sain luvan olla pois kirkosta. Mulle tuli jonkinnäköinen viha kirkkoa kohtaan, sitä rakennusta ja uskontoa kohtaan ja Jumalaa kohtaan myös. Suuri viha, mä vihasin kaikkea, mikä siihen liittyy. Mä uskon, että se johtuu ihan siitä, että saatana tuli mun elämään. 10-12 siinä välissä, kun mä rupesin niin kuin oikein tietoisesti palvoon saatana. Mutta 13-vuotiaana rupesin piikkihuumeita käyttämään, sitä amfetamiinista lähti ja sitä myöten tuli kaikki. Mä tuhosin itteeni aika paljon, viiltelin ja lävistyksiä jatkuvasti. 12-vuotiaana ensimmäisen kerran yritin itsemurhaa hirttäytymällä meidän tuolla kerrostalon alakerrassa siellä. Mutta siinä kävi niin ikävästi, että naru katkesi juuri ennen kuin lähti tajua. Jos ei ollut lääkettä tai huumetta, niin mä en uskaltanut mennä kauppaan tai mihinkään. Mun piti mennä heti, kädet rupesi
tärisee ja piti mennä vessaan tai jonnekin piiloon nopeasti. Mä pelkäsin niin paljon itteeni ja ihmisiä ja sitä, että tulee nähdyksi. Helpoiten se voi ehkä kuvata sillä, kun saatana saa niin kuin valtaansa, niin se löytää myös keinot, kuinka tuhota se. Ihminen, niin mulla se oli niin kuin huumeiden kautta ja sitten kaiken viiltely ja semmoisen, että mä en käynyt ikinä lääkärissä, kun mulle tulehtui joku. Tai käytin piikkejä, mitkä oli ihan ruosteisia tai ihan mennyt vääntynyt ja kaikki, että ne ei enää haitannut, vaikka verisuonet katkesi. Kaikki meni suoneen, mitä löytyi lääkkeet ja huumeet. Että ei ollut mitään semmoista kontrollia. Eikä järjen hiventäkään missään tekemisessä. Ja sitten jos tuli joku pahakin haava tai meni joku verisuoni, niin antoi olla vaan eikä mennyt ikinä lääkäriin. Että periaatteessa ei ollut enää mitään merkitystä elämällä. Multa puuttu tunteet aika pitkälti. Vihaa mä tunsin, pelkoa tunsin, semmoista tyhjyyttä ja masentuneisuutta, mutta mulla ei ollut näitä onnellisuutta tai itkua tai iloa elämässä juuri ollenkaan. Mä pystyin kyllä näyttämään, hymyilemään, mutta en mä ikinä hymyile sydämessä. Että mä olin hyvin, voisi sanoa, surullinen pieni poika. Yksi päivä, kun päätin, että nyt siellä henki lähtee lopullisesti ja mä olin tehnyt kaikki valmiiksi, että mulla oli piikki, missä oli semmoista ainetta, mistä pitäisi pysähtyä sydän. Ja sitten menin sillan alle ja ajattelin, että hyppää sinne jokeen. Mutta mikään ei siinä päivänä onnistunut. Ei yhtään mikään. Piikki, minkä mä yritin laittaa suoneen, niin se jumittu. Mä en sitä saanut laitettua suoneen ennen mitenkään päin. Niin ei pitäisi käydä, eikä käynyt sitä ennen varmaan ikinä, mutta silloin kävi. Se ei mennyt se aine suoneen, mutta mä sain jotenkin puolet niistä sitten juotua. Mikä ei auttanut sitten yhtään niin hyvin kuin pitäisi. Ja sitten mä hyppäsin vielä sinne jokeen raskaat vaatteet päällä. Siinä jonkun aikaa olin siellä ollut, niin hämärästi muistan, että katsoin niin kuin siitä ylöspäin ja näin niin kuin valo sinne. Sitten joen pinnan niin kuin läpi sieltä valoa, vaikka oli keskiyö. Siinä mitään valoa pitäisi olla hirveän, paitsi katuvaloja ehkä, mutta näin kuitenkin valoa. Ja sitten jotenkin mä sitä kohti nousin ja menin sitä valoa kohti ja seuraava muistikuva mulla on, että mä löysin itteni kirkon portailta nyhkyttämästä. Noin 12 tuntia samana päivänä tai seuraavana aamuna olin Porin torilla, missä olin useasti, kun olin asunnoton. Ja join, niin olin vähän sekaisin, niin sinne Jumala lähetti sitten katuevankelista. Mä olin aika hirvittävän näköinen, sellainen pelottava ruipelo, nahkatakki ja kaikki veressä ja sekaisin ja ristit väärinpäin ja muuta, niin se tuli vaan kylmän rauhallisesti ja tänne rakkautta, Jumalan rakkautta tietysti, niin kuin, että kertomaan, että ei osailemaan mitään tai kyselemään, että tunnenko Jeesuksen, vaan kertomaan, että saanko mä kertoa niin kuin omasta elämästäni ja mitä Jeesus on tehnyt mulle, että sä voit kuunnella tai sun ei tarvitse kuunnella. Kertoi Jeesuksesta ja mä kuuntelin ja sitten vaan istuskelin siinä rauhallisesti ja kertoi, että haluatko sä antaa elämässä Jeesukselle. Ja siinä siis sitten päätettiin, että näin tehdään. Annetaan. Mä en muista yhtään, mitä mä rukoilin. Mä itkin vaan niin hirvittävästi kuin pikkutyttö. Ja sitten tunnustin, että joo, olen syntinen ja toistelin perässä, mutta rukoilin sitten ihan itsekin. En muista mitä ja annoin ne mun perkeleelliset korut ja semmoista karille ja ne mun vihot ja heittelin niitä sinne kaivoon, niitä ristejä väärinpäin ja muita. Ja siinä niin kuin tapahtui semmoinen suuri muutos, että niin kuin suuri pilvi olisi lähtenyt sisältä sinne musta pilvis. Sitä vihaa ja pelkoa. Vihaa Jumalaa kohtaan ja ihmisiä kohtaan ja itteensä kohtaan ja koko universumia kohtaan. Se oli jotakin yliluonnollista. Jumalan rakkautta, mitä sai kokea ja sitä kautta tuli sitten itku. Mä en muista montako päivää, mutta mä itkin ihan hurjasti koko ajan. Luin Raamattua ja koko ajan ja itkin vaan ja luin Raamattua ja tunnustin syntejäni monta päivää sitten sen jälkeen. Mä olin koko elämäni paennut, niin se oli varmaan se suurin, että sai olla vapaa. Ei ole mitään muuta kuin saatana ja Jumala. Siinä välissä ei ole mitään harmaata vyöhykettä, missä voi vähän pelleillä. Vaan se on pimeyttä tai valkeutta, saatana tai Jumala.
No, hyvät katsojat, te kuulitte tässä Tommin rankan kertomuksen. Ja me olemme kaikki viisi tässä nyt keskustelemassa ja me neljä teemme sitten kysymyksiä Tommille. Ja keskenämmekin voimme tehdä toisillemme kysymyksiä, mutta me aloitamme se nyt. Ja mä aloitan nyt vaikka kysymyksellä, että Tommi, nyt kun tästä on mennyt, paljonko muuten on mennyt aikaa sitä, kun sä pelastuit? 8 vuotta. 8 vuotta. Niin kun sä katsot jälkeenpäin, siis niin monta mahdollisuutta oli sinulla elämä loppua. Ja ymmärrät tänä päivänä, että se oli Jumalan hyvyyttä, että olet tänä päivänä kertomassa siitä, mitä sulle tapahtui. Ja varmaan moni hämmästelee, että voiko tämä olla totta. Miten sä itse nyt analysoit ja katsoit ja ajatellen, jos tällaiset annat tämmöisen vähän yleiskuvan siitä sun elämästä? No, mitä muuta siitä voi sanoa kuin, että se on ollut pahuutta. Mulla ei ole niistä hirveästi muistikuvia edes niin kuin niistä menneistä. Ennen uskoa on tullut hämäriä semmoisia välähdyksiä, mutta että siellä on tapahtunut paljon pahaa, mutta sitten kun mä sain kohdata Jeesuksen, niin on tapahtunut paljon hyvää. Millainen lapsuus ja minkälainen perhe oli sulla? Mulla oli lapsuus 5-vuotiaaksi ihan hyvä. Että asuttiin maatilalla perheen kanssa, mutta sitten vanhemmat erosi, kun mä olin 5-vuotias. Se tietysti vaikuttaa lapseen, mutta me muutettiin sieltä kaupunkiin sitten 5-vuotiaana. Ja mä uskon, että se osaltaan tietysti vaikutti myös siihen oireiluun, että 9-vuotiaana aloin sitä pahuutta. Pahuuteen lähdin mukaan. Oliko sulla huonot kaverit silloin koulussa? Ei, mä olin aika yksinäinen vaeltaja. Kuljin yksin ja tutkin asioita yksin ja mietin asioita yksin. Joo. Oli tietysti kavereitakin, mutta mä olin aika yksinäinen ihminen. Joo, joo. Mitä sun, kuka oli isä vai äiti, joka oli sen huoltaja jatkossa? Äiti. Äiti. Millainen äiti oli? No, mitä mä muistan, niin hyvä. Parhaansa teki 3 lapsen kanssa yksinhuoltajana, niin rakastava äiti, mutta itse mä lähdin siitä sitten kapinoimaan. Miten sisarukset? Sisarukset oli tulisia, mua vanhempia. Ne oli teiniässä silloin, kun mä lähdin sille omalle tielleni. Niin. Miten heidän elämänsä lähti käymään? Onko niillä yhtä rankkoja juttuja? Ei ole. Ei ole. Heillä on Herra on varjellut, että ei ole vielä ainakaan. Joo. Oliko äiti uskossa? Ei ole kukaan meidän perheestä. Eikä isovanhemmat, eikä ketkään. Ei, mä en tiedä meidän suvusta ainuttakaan uskovasta ihmistä. Joo. Mä vaan ajattelin sitä, että kun isännän pöydässä on ollut näitä vähän samantapaisia kuin sinä, niin usein on ollut se ratkaiseva, että onko isovanhemmat rukoilleet. Onko ollut usein vanhempia, jotka ovat rukoilleet. Jos ei ole ollut, niin silloin se on huono tilanne. Ja tässä kun niin me keskusteltiin tästä rukouksen tärkeydestä. Tuli, anteeksi, keskeytän, mutta tuli sellainen, tuossa nousi kysymys mieleen, kun niin tuossa Tommin kohdalla, niin kuin, miten ennen siitä, niin kuin, kun sä oot, niin oot sä käynyt missä kuntoutuksissa, niissä kuntoutuslaitoksissa, mitä nyt tänä päivänä, mihin oot sä koskaan ollut niissä kuntoutuksissa ja miten sä koit niiden tuoman avun tai niin kuin sellainen. Niin. Olen käynyt erittäin monessa. Katkot, kuntoutukset, miesten kodit ja tämmöiset sininauha-asuntolat. Mua on yritetty auttaa siis ihan koko ajan lapsesta asti. Silloin 10 vuoden jälkeen niin alkoi terapiat. Ne yritti auttaa, mutta ei ne saanut musta mitään irti. Mä olin jo niin masentunut ja sellainen kova. Mutta yhteiskunta siis yritti kaikkeensa tietysti, mutta eihän ne osannut tarjota. Mikä se niin oli sun kohdalla yhteiskunnan se, jos nyt ajatellaan vaikka jotain tämmöistä hoitopaikkaa, että sä oot päihdeongelma, niin millä sitä yritettiin hoitaa? Minun vankin lääkkeellä. Ja tietysti kaikilla vaihtoehtoisilla hoidolla, mitä on näitä. Mitä tiedän tänä päivänä, että ne on pimeyttä, sitä saatanan voimaa, niin siihen lähdin tietysti mukaan, kun olin niin kuin sillä puolella, niin totta kai ne kelpasi mulle, mutta lääkkeillä lapsesta asti mua hoidettiin. Se on mielenkiintoista, kun sä alussa kerrot, tämä saatanan palvonta ja täydellinen, voisiko sanoa viha kirkkoa kohtaan, niin miten se oli päässyt syntymään? Siinäpä vasta kysymys. Se tuli niin kuin näin.
mulle. Et miten pian lapsi voi saada? 9-vuotiaana mä hyppäsin sitä ikkunasta, se tapahtui niin kuin naps. Ja sitten mä lähdin seuraamaan saatana. Joo. Mä en osaa selittää sitä, enkä tänä päivänä pysty selittämään, mutta sen mä osaan selittää, että mä oon nähnyt tänä päivänä, kuinka sitä tapahtuu muillekin, oli se huumeet tai mitkä vaan, niin ne ei vain päättää yhtäkkiä, että mä haluan käyttää ne huumeita. Niin se on sama tavallaan asia. Joo. Niin kuin, että vihollinen tuo mieleen, että haluaa tehdä jotain, mikä tuhoaa sinut loppujen lopuksi. Kun sä olet tekemässä itsemurhaa, hyppäämässä sillalta alas, ajattelitko sitä, että sinulla on sielu ja onko sinulla sielu ja mihin se menee? Siinä vaiheessa mä olin jo ehkä Jumala niin kuin pehmentänyt siihen vaiheeseen, että mä olin niin kuin kyllästynyt siihen, että mä olin jo ehkä valmis tuota, en tietoisesti, mutta mä olin niin kuin valmis luovuttaa niin, että mä en enää tiedä mistään mitään, että mä lopetan nyt päiväni. Mutta jos silloin olisi siinä saumassa joku tullut kertomaan Jeesuksen rakkaudesta, hän rakastaa sinua, luuletko sä olisit muuttanut? En. Tulikin moni, mutta ei se vaikuttu. Se oli se hetki, se yksi hetki siellä torilla, mikä vaikutti. Jumala aika oli siinä. Joo. Pelastaa, mutta siitä hän lähti pitkä sitten. Niin aika usein siitä. Piti käydä ne muut tiet sitten vielä läpi, mutta siinä tuli niinku se uskon ratkaisu. Joo. Mitä lähti sen oikeasti sun elämässä sitten tapahtuu sen jälkeen, kun se Jeesus tuli sun elämään? No siinä Jumala vapautti niin kuin huumeet, mulle jäi heti, sen mä tiesin, että se on, enää en tarvi huumeita. Ne lähti pois sillä sekunnilla ja sitten semmoiset karkeet, niin kuin kiroilu loppu ja tämmöinen huono käytös loppu, se viha, mä en enää ollut väkivaltainen ja siis käytös muuttui hyvin nopeasti, kun mä pääsin sitten, mutta mä jatkoin vielä, että mä olin asunnoton ja join ja käytin lääkkeitä väärin ja muuta, mutta mulla oli halu siis Jumalan puoleen ja mä rupesin lukemaan Raamattua joka päivä kadulla, milloin missä mä olin, niin mä luin täältä joka puolta Raamattua, mitä täällä lukee, että aijaa, ei saa varastaa, no halleluja, ei varasteta enää. Ja sitten, että lopuksi mä lopetin ton alkoholin, kun siellä luki, että älkää juopuko viinistä, mutta no se ei ole hyvä, lopetetaan se. Ja sitten kaikkea tämmöistä, mutta mä en vielä tiennyt, mitä se tarkoittaa, niin kuin se. Mutta se on erikoista, että sä pystyit siihen näin, kun sä ajattelit niin. Näin, se meni käytäntöön. Niin Jumala rupesi tämän sanan kautta mua opettaa heti aluksi. Joo. Koetko sä, mielenkiintoinen kysymys, kun ajatellaan näin omaa tuntoa, niin koetko sä silloin niin, että kun sä tulit uskoon, niin sä et heti ymmärtänyt, että ei saa juua alkoholia? Joo, se ei ollut synti vielä mulle. Niin. Vaikka sehän on. Niin. Sillä vaikka jollekin se on ihan päivänselvä niin. Synti. Mutta. Suomessa monille se voi sanoa varmaan, että se on siis synti. Tietysti, mutta mulle se ei ollut, koska mä olin niin pitkään ollut siellä saatanan puolella, vetänyt huumeita. Kaikkea ollut sitä pahuutta, niin ei kukaan ollut kertonut ja mulle se oli päivänselvä, että kun alkoholi auttoi mua unettomuuteen ja paniikkihäiriön, niin se oli niin kuin lääke, että ei se ollut mikään synti. Kunnes mulle sanottiin ja Jumala puhui, että se on synti, se pitää jättää. Olitko sä tänä aikana missään työssä? En. Mä olin huonossa kunnossa, niin en mä pystynyt niin kuin tekemään mitään. Eli yhteiskunta. Työtä eikä mua oltaisi otettukaan töihin. Mm. Niin Tommi tuli kuntoutuskeskukselle 2016-2017. Mm. Joo. Ja se on suuri Jumalan ihme, mitä Herra on Tommissa tehnyt, koska Tommi näytti lähes toivottomalta tapaukselta. Mm. Niin kuin sillain. Olisin tässä kysynyt sinulta tästä kuntoutuskeskuksesta siinä mielessä, että onko yhteiskunnan toimista tai jonkun muun toimista olemassa samanlaisia kuntoutuskeskuksia kuin mitä sinulla? No käsittääkseni, en tunne, mutta mitä mä ymmärtäisin, että on esimerkiksi Minnesota-hoito, mikä on varmaan hyvä hoito, mutta missä on suurin piirtein vähän samanlaisia niitä niin kuin semmoisia ohjelmia. Eli nyt te, mutta meillähän sitten taas on se, että me uskotaan, että vain se on Jeesus Kristus, joka vapauttaa. Ja sitten se kaikki työ, mitä tehdään ja kaikki se on, niin se on vaan ikään kuin semmoista, että terapia saadaan aikakulmaan ja ihmisen Raamattu sanoo, että pitäisi jotain tehdä. Mm. Eli luultavasti joitain on, mutta eihän niissä ole sitten sitä Aivan. Jumalaa. Että meillä se Joo. perustuu siihen, että aamulla on
hengellinen kokous ja illalla on hengellinen kokous ja Jumalan armo. Kaksi asiaa, miten ihminen selviää siellä, on se, että Jumala koskettaa, antaa siis armon. Ja toinen asia on se, että itse haluaa. Eli se ne vaatii. Ei riitä se että vielä, että mä haluan itse, jos ei Jumala, Jumalan armo ei jostain syystä kohtaa. Olisin Anne kysynyt sinulta, kun sä varmaan pystyt tunnistamaan hänessä niitä asioita, mitä hän kertoo jossain määrin paremmin kuin ehkä me muut. Minkälaisia asioita sulle nousi tästä kertomuksesta? No, Jumala on tehnyt tosi suuren ihmeen, että kyllä Tommi on muuttunut kanssa ihan täysin, niin kuin, ihan siis ihan kuin eri ihminen kuin siitä, kun mitä Tommi tuli, niin ihan valtava muutos. Aivan, aivan. Miten sun ympäristö olet, sä oot nyt työelämässä? On siellä keskuksella nyt johtamassa sitä vaimon kanssa. Joo. Ja siinä mielessä se on varmaan osoittaa myöskin sen, että niin kuin Simo itse sanoi, että hän on myöskin jossain määrin käynyt nämä asiat läpi. Hän on oikea ihminen ymmärtämään tällaisia tilanteita. Ja sitten kun Jumala johtaa sitä, niin se menee niin kuin nopeasti. Onko sulla vähän sama, että sä, kun tämä menneisyys oli, niin sä pystyt vaivaista auttamaan? No kyllä se sitäkin kautta tietysti tulee, kun on itse ollut siellä alhaalla, niin haluaa auttaa ja tietää, mitä se on tietysti. Ja mitä se heikkous on ja tunteita ja toivottomuutta, mutta kuitenkin siihen on myös nyt kasvanut sitten, kun kävi sitä kuntoutuskeskusta, kävi sen läpi ja jäi sinne ja sitten päätettiin monien pohdintojen jälkeen, että halutaan jäädä sinne auttamaan muita ja näin, niin Jumala on antanut sitä rakkautta, niin kuin, että on, niin kuin Simokin puhui, että on tehtävä jotakin, että nämä menee helvettiin nämä ihmiset, jos ei ne niin kuin ota Jeesusta tosissaan. Sitä apua. Apuahan on vaikka mitä, mutta Jeesusta tosissaan. Joo, meillä tulee, menee Marian kanssa sitten tämän jälkeen ja niin kuin viittasit, että Maria on sinun aviovaimasi ja hänen aviomiehensä ja siitä keskustellaan ehkä sitten hänen kanssaan enemmän, mutta voisit kuitenkin tässä jo sanoa jotenkin, kun aviovaima tietää hyvin paljon henkilöstä enemmän kuin kukaan muu, paitsi Jumala tietysti, niin mitä sä haluaisit sanoa, että näitkö sä tämän menneisyyden haavoja siinä ja oliko ne parantuneet ja mitä haluat sanoa? Niin, no muistan, Tommihan on meillä käynyt siis 3 kertaa siellä, että 2 kertaa lähti pois. Muistan, että siinä viimeisellä kerralla Tommi oli tosissaan ja sitä ennen niin kuin 2 kerralla ei saanut mitään yhteyttä, että mä en edes tuntenut Tommia. Meillä ei niin kuin mitään ihastumista silloin ollut eikä mitään. Mitä mä yritin jutella hänen kanssaan, niin ei vaan niin kuin kertakaikkiaan saanut mitään yhteyttä. Niin kuin, mutta viimeisellä kerralla Tommi oli tosissaan ja mä muistan ihan elävästi ruokasalissa ensimmäisen kerran, kun mä muistan, että mä ajattelin, että wow, Tommi hymyili. Mä muistan, kun mä näin, kun Tommi hymyili ensimmäisen kerran, että kasvot liikkuu, että tuli hymy. Niin kuin, ja siitä pikkuhiljaa alettiin niin kuin puhua ja hän alkoi ottaa kontaktia ja silleen, niin kuin, heräsi aivan kuin eloon. Siitä alkoi, niin kuin, että wow, että minkälainen ihminen tuossa niin kuin on ja sitten alkoi niin kuin vasta kipinä tulla. Tässä tulee vaan mieleen, kun Raamatussa sanotaan, iloitkaa aina Herrassa ja ilo Herrassa on meidän väkevyytemme, niin kun hän ei ollut Herrassa silloin, niin häneltä puuttui ilo. Niin. Joo, kyllä. Ehkä niin, että oli uskossa, mutta oli jollakin lailla niin sidottu sielu, että ei kunnolla pystynyt edes puhumaan. Mä muistan aina, jossain vaiheessa puhuttiin silloisen keskuksen johtajan kanssa ja mä mietittiin, että kun niin Tommilla oli omat vaikeutensa siellä ja muuta, että mitähän meidän pitäisi senkinkaan tehdä. Että laitetaanko se nyt jo tuonne, pitäisikö se poistaa vai annetaanko armoa lisää. Ja kaveri oli ottanut tälle Raamatun paikan, kun Tommilla on semmoinen, että ei se kunnolla olisi pystynyt puhumaan. Ja sitten siellä oli näin, että minä avaan hänen kielensä puhumaan. Ja sitten kaveri sanoi mulle, että tuli vähän niin erikoinen Raamatunkaan sormipaikka, että kyllä meidän varmaan kannattaa vielä armahtaa. Ja,
Ja siitä ei mennyt kovinkaan kauaa, niin tämmöinen ihmeellinen, käsittämätön, Jumalan armon vapauttava tuli. Että Jumala niin kuin vapautti Tommin monella alueella. Onko tämä ymmärrettävä niin, että se Jumalan sana, se on niin vahva, se on niin terävä ja muu, kun sä käytät sitä Jumalan sanaa, siinä sanassa on se voima, ja se voima avaa ikään kuin ne Tommin esteet. Niin. Hymyillä ja puhua. Ja... Vaikea sanoa. Mitä, voi olla. Mitä sinä sanoisit? En mä osaa tuohon sanoa mitään, mutta mä muistan niin elävästi, kun meidän äiti tuli käymään, kun se oli nähnyt ekalla kertaa, oli käynyt, kun puolen vuoden päästä saa tulla vierailijoita käymään, niin oli nähnyt Tommin ekalla kertaa, ja sitten kun hän tuli nyt viimeisellä kertaa käymään, niin Tommi tervehti häntä, niin sanoi, että mitä? Hän ei ollut niin kuin uskoa, että siis onko tämä se Tommi, mikä oli, että ei hän tunnistanut ollenkaan, hän oli aivan niin kuin häkeltynyt, että eihän tämä nyt se sama ihminen ole, niin kuin. Ja moni, ketä siellä on käynyt, sanoi, että ei olisi niin kuin tunnistanut, että sä oot ihan eri ihminen, että aivan täysin se, niin kuin, se persona muuttui. Et... No kun tällaisia samanlaisia Tommia, niin niitä on Suomessa tuhansia ja tuhansia, niin se kysymys, iso kysymys sekä koko kansalle että myöskin meille, jotka asian kanssa olemme tekemisissä, niin että mitä pitäisi tehdä, että ihmisen tarvitsisi sitä hujajuoksua, tuskajuoksua kulkea niin kauan. Ja koska jos, kyllähän siinä oli sellaista, että olisi voinut vaikka vahingossa tapahtua se kuolema tai jotain, mutta että onko sitten niin, että se Jumalan suunnitelma kerta kaikkiaan oli, että sinä et kuole ja sinun kutsusi jo jotain muuta. Kyllä mä uskon, ettei Jumala mut antanut kuolla, muuten olisi kuollut monta kertaa. Niin. Kyllä mä olisin haudassa jo, koska ihan järjenkin kautta. Mutta mä uskon, että Jumalalla oli tehtävä ja on tehtävä ja että tuota... Se toteutuu, mitä Jumala tahtoo. Hän ei anna kuolla ihmisen, jota hän haluaa pelastaa. Totta kai siinä on se oma, mutta senkin haluan sanoa tuota, että... varoituksen sanana vähän niin kuin, että mähän olin sitä ennen jo, kun mä tulin keskuksellekin ollut 5 vuotta uskossa. Ja mulla oli hyvä alku, mä kävin raamattukoulun ja olin siellä työssä ja näin. Mulla meni hyvin, mutta sitten mä taas lankesin ja katkeroiduin ja Jumalaa ja ihmisiä ja itteen ja masennuin ja näin, niin mun tila meni vielä huonommaksi melkein kuin sitä ennen. Elikkä se puhumattomuus juuri ja mä menin lukkoon ja näin, niin saatana vei jälleen mukanaan, niin kuin Raamattu sanoi, että se tulee ne 7 pahempaa. Niin mulla tuli ne samat paniikkihäiriöt ja nämä masennukset takaisin, kun mä niin kuin luovuin tavallaan Jumalasta. Ja mä uskon, kun mua ei opetettu, eikä ollut tätä Jumalan tuntemista. Mua ei kukaan opettanut, niin kuin täytyy myös tehdä elämässä ryhtiliikkeitä ja asioita, vaan mä olin uskossa vaan. Niin se meni siihen, mutta nyt keskuksella mä oon ymmärtänyt, että Jumala haluaa vahvistaa myös meidät ja sen, niitä Simo opettaa aina, se on pureutunut mullekin ja haluaa opettaa juuri muillekin, että se armo ja rauha lisääntyy Jumalan tuntemisen kautta. Et ei se minkään muun kautta kuin Jumalan tuntemisen, että mä yksin henkilökohtaisesti opettelen tuntemaan Jeesuksen, kuka hän on minulle, mitä hän haluaa tehdä. Silloin se rupeaa se perustus pysymään niin, että ei horju koko ajan minne sattuu, kun ihmiset ja seurakunnatkin vie ihan minne sattuu tänä päivänä, valitettavasti. Aamen. Ja juuri semmoisia, jotka vähän horjuu siinä uskon osaamisessa ja ymmärtämisessä, niin siinä se sielunvihollus ei helposti osaa nykästä oikeasta narosta. Niin, ja varsinkin narkomaanin, niin se voisi sanoa melkein, että aina niin. Sen horjuvan narkomaanin se nykäisee. Ja jos ei ole siinä ihmistä, joka sanoo, että se on saatana, joka vie sinne. Niin kuin keskuksella on huomannut, että siellä pitää, ne ei itse tiedä, niin kuin niille tulee paniikki ja hätä, että mä haluan lähteä, ne tärisee. Että mun pitää soittaa äidille, niin eihän ne itse tiedä silloin, että saatana haluaa ne pois, ettei ne vapautu. Niin silloin siihen on hyvä sanoa, että eiköhän nyt rukoilla, että saatana väistyy ja sinä jäät tänne. Että sinä pystyt ja sinä jaksat ja sinä jäät tänne. Niin on tavallaan niin kuin sen verran sanon niin kuin tähän, että on tavallaan myös ymmärrettävästi, että saatana vaikuttaa myös tahtomista ja tekemistä. Eli nyt niin kuin liian helposti, niin kuin Tommi sanoi, että ei ollut opetusta, ei ollut... Eli tavallaan sulle tarjotaan vain, että tuossa on Jeesus ja sitten pysy uskossa, että kaikki on armoa. Mutta onhan siinä kuitenkin se, että meillä on edelleenkin vapaa tahto, jonka Jumala on meille antanut. Ja meillä on päivittäiset valinnat ja
niin kuin ikään kuin Jumalan armon avulla pysyä hänessä ja alkaa valitsemaan sitä tietä, kulkemaan sillä tiellä. Että kun päästään ovesta sisälle, niin nyt tavallaan, miten mä myös niin kuin ajattelen ton meidän kuntoutusleiritoiminnan, niin myös, että se on ikään kuin raamattu koulu myös, jossa voidaan niin kuin ihminen, on mahdollisuus lähteä, kun Jeesus käskee, että tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Ja opetuslapsi on ihminen, joka seuraa Jeesusta. Mm. Ja nyt sitten sitä kautta siinä on hyvä mahdollisuus sen jakson aikana ikään kuin saada ymmärrys siitä, että se ei ole vaan, vaikka huumeista vapautuminen on valtavan suuri asia, päihteettömyys on valtavan suuri asia, mutta ei se ole vaan Jumalan päätarkoitus, vaan se on ikään kuin tällä tiellä sivutuote. Jos mä itse ajattelen omia ongelmiani 20 vuoden taakse lähes, niin sehän nyt on ihan päivänselvä asia, että Jeesus tahtoo meidät vapauttaa. Mm. Mutta hän haluaa myös meidän elämän käyttöön. Eli tavallaan Raamattu sanoo, että te ette ole enää itsenne omat. Ja nyt mä uskon, että ton ymmärtämisessä Tommilla, niin Annella ja Marjalla on ollut valtava avain siihen vapauteen myös, että kyllä hän vapauttaa ja parantaa, kun me annamme itsemme niin, että me myös, että hän saa olla meidän Herra, koska hän haluaa olla Herra. Mutta tämän tyyppistä opetusta minun mielestäni pitäisi silloin olla seurakunnissa. Aamen. Runsaasti. Pitäisi. Ja tavallaan sitä, mitä he voivat tehdä, niin olla tukemassa, että he kulkevat sen mukaan, koska siinä vihollinen koko ajan yrittää harhauttaa. Ja silloin niin kuin säkin sä näit, että se voi palata vielä, vaikka sä olet nähnyt jo ikään kuin sen toisenkin puolen. Niin sen takia, ja nyt jos yhteiskunta, sanotaan näin, että täällä ei todellisten Jeesuksen seuraajien määrä on kohtuullisen pieni. Ja kuitenkin demokratiassa päätökset tehdään enemmistön mukaan. Niin, aamen. Ja sen takia, niin mistä tulee apu? Mm-hmm. Kyllä tämä on suuri kysymys, ja nyt on kysymys siitä, että meidän totisesti ainakin kristittyjen pitää nyt lähteä rukoilemaan, että meillä on sellainen esivalta. Tässä maassa on sellaiset lait, joka huomioi, että Jeesus on se elämän antaja. Niin ja mikä vielä tuli tuohon lisäyksenä, kun sä just sanoit, että seurakunnissa tulisi olla opetus. No itse asiassa meillä oli silloin, kun se 2010 alkoi narkomaan ei tulla uskoa, niin meillä oli, ei opetuksessa uskoakseni ollut mitään vikaa, mutta mä varsin pian huomasin sen, että 2 kertaa viikossa, että mennään ja tervehditään ja jutellaan ja ollaan ystäviä, niin se ei riitä, koska jostain syystä ne sielun siteet, perkeleen vallat ja voimat on niin syvät sinne pimeyden puolella, että kun Herra lähettää meidät kuin lampaat raatelevien susien keskelle, niin jostain syystä minä ymmärrän sen niin, että ne sielun sidokset on päihdeongelmaisella, seksuaaliset sidokset tulleet jo seksuaalisissa tapauksissa, verineuloista voi tulla, mä en tiedä, mutta tämmöisiä ajatuksia nousee nyt tässä. Ne on niin kovat ne sidokset, että se vanha seurakunta, ikään kuin jonka perkele on ennen pitänyt minusta huolta, niin se jollain tavalla se voima on niin suuri, että meidän siinä henki on niin heikko siinä, kun uudesti synnytään, niin se on niin altis se liha menemään, jos me voidaan tarjoa vaikka nyt ystävyyttä kerran 2 kertaa viikossa, vaikka tiistaisin ja sunnuntaisin, niin kuin meillä oli silloin kokoukset. Parhaan me yritettiin jokainen varmasti. Mutta sitten, että sen tähden mä uskon, että Jumala antoi näyn näistä kuntoutuskeskuksista ja niitä on monessa maassa, että se on hänen tapansa, että siinä alkuvaiheessa saataisiin se ihminen ikään kuin semmoiseen turvaa, että katkaistaan vaan kerta kaikkiaan hengen ja lihan käsivarrella ne, että kukaan ei tuo sulle huumepiikkiä tänne ja että se kaveri sanoudutaan irti vanhoista ystävistä, koska se päätös on tosi raskasta. Mä itse tein sen päätöksen ja jouduin tehdä niin, että mä olin tavallaan jäin yksin.
Ja mä tiedän tietämällä, että Jumala antaa armoa myös siihen, että käy keskiviikkoisin kokouksessa ja lopun ajan tutkii yksin Raamattua. Niin se mulla meni. Mutta mä huomasin, että sitten taas monella se ei mene niin. Se vapautuminen. Kiitos Simo tästä keskustelusta. Ja me menemme nyt musiikkiin ja sitä ennen kerron tämän, mitä varten myöskin tässä musiikin yhteydessä haastamme teitä tukemaan. Tämä tukipuhe koskee juuri nyt nähtävän Muutosten iltasarjan ensimmäistä ohjelmaa. Tämän sarjan tarkoitus on herättää meitä huomaamaan, mitä kaikkea pimeyden voimat varastavat, tappavat ja tuhovat myös meillä Suomessa. Päihteet, alkoholi ja huumeet tuottavat suunnatonta surua. Tavoite tässä ohjelmasarjassa on tuoda vastaavanlaisia esimerkkejä. Ohjelmasarjan syvin tarkoitus on osoittaa, ettei ole niin suurta sielun vihollisen tuottamaa ongelmaa, etteikö Jeesus Kristus voi meitä auttaa. Ristillä Jeesus voitti saatanan vallan. Näistä Herran teoista te olette jo tässä ohjelmassa nähneet konkreettisia esimerkkejä. Jeesus on vapauttanut kärsivän ihmisen pimeydestä valoon. Jos sinä, hyvä ystävä ja katsoja, tahdot, että tämä ohjelmasarja voi tuottaa jatkossa uusia ohjelmajaksoja, sinä voit vaikuttaa siihen rukouksin ja tätä ohjelmasarjan taloudellista tukea antaen. Ruudussa näet tukipuhelinnumeron, johon voit soittaa. Tukipuhelu maksaa sinulle noin 12 euroa. Näet ruudulla myös pankkitilin ja tämän ohjelmasarjan viitenumeron. Ruudussa näet myös muita maksutapoja. Jumala siunatkoon sinun rukouksiesi ja lahjoituksesi. Rakkauttaasi, voimasi, enemmän sinua, Herrani, minä. Rakkauttaasi, rakkauttaasi, voimasi, enemmän janoan, Herrani, sua Jeesus ylistää. Sua Jeesus ylistän kaikella voimallain. Sä Herra. Kasvojasi, Herra, etsin, enemmän kaipaan sinua. Kirkkauttasi, Herra, etsin, enemmän janoan sinua. Sua Jeesus ylistän kaikesta.
Jeesus, ylistän kaikella voimallain. Sä Herrani. Rakkauttasi. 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 Voimasi. Voimasi. Enemmän sinua, Herrani. Rakkauttasi. Rakkauttasi. Voimasi. Voimasi. Enemmän minuun, Herrani. Sua, Jeesus, ylistän kaikesta sydämestäni. Sua, Jeesus, ylistän. Janoan sinua. Sua, Jeesus, ylistän kaikesta sydämestäni. Sua, Jeesus, ylistän. Oli vaikeat olosuhteet. Vanhemmilla oli tosi vaikea elämä ja äidillä oli mielenterveysongelmia ja isällä oli alkoholiongelma. Ja mä olin alle 2 kuukauden ikäinen vauva, kun mun äiti hylkäsi mut kerrostalon rappukäytävään ja sieltä sitten pääsin pienten lasten vastaanottokotiin. Ja sitten katsottiin, mulle aika nopeasti löytyi sitten sijoitusperhe, mihin mut sijoitettiin. Vaikutti tosi rajusti niin kun se hylkäämistrauma, että koko mun elämään, niin kun tulevaan elämään. Että kun aloin ymmärtää omia tunteitani, että jotenkin koin, että en ole edes elämän arvoinen, niin että ei ole edes niin kuin, en niin kuin saisi edes olla elossa tai silleen. Että kyllä se niin kuin jätti semmoisen syvän haavan. Ala-asteella ei ole ollut niin kuin ollenkaan ystäviä, että jotenkin tuntuu, että on erilainen ja olin tosi levoton ja semmoinen, että ei kukaan halunnut olla oikeastaan mun ystävä, niin kuin, että mä olin aina jonkun varakaveri, mutta ei ollut semmoista niin kuin ystävää. Tunsin oloni tosi yksinäiseksi. Monet hoitokodossakin sanoivat, että sulla on niin surulliset silmät, että sä oot se tyttö, millä on surulliset silmät, että sä oot aina niin surullisen näköinen, että varmaan kun silmät on sielun peili, niin se näkyy jotenkin se mun tuska ja semmoinen, niin kuin, että ei ollut saanut kokea sitä rakkautta. Jotenkin se niin kuin, semmoinen huutava pula siitä rakkaudesta, niin se varmaan niin kuin, myös näkyy ulospäin. Aloin olemaan itsetuhoinen. Tutustuin vankilakundeihin ja semmoisiin ja sitten rupesin käyttämään aineita, koska hekin käytti aineita ja se oli siistiä. Ja amfetamiinia ja kannabista ja kaikkia näitä muuntohuumeita ja LSDtä ja sieniä ja lakkaa ja alkoholia. Mä käytin 7 vuotta niin kauan, kunnes mun haima pamahti. Mä join 7 vuotta putkeen joka päivä ja sen lisäksi kaikkia niin pillereitä. Ja pääasiallisesti lopuksi oli sitten tätä Subutexia, mikä niinku hyvin tasotti, turrutti ne kaikki tunteet pois, mutta myöskin teki musta semmoisen tosi paatuneen ja semmoisen, että mä en enää tunnistanut itseäni. Mä yritin ostaa kavereita rahalla, mä yritin ostaa miehiä ystäväksi antamalla itteni heille käyttää hyväksi rahallisesti kaikella tavalla. Mä yritin ostaa ihan miten vaan, että mulla olisi ollut se niin kuin arvo, että mä saan elää ja olla olemassa ja että joku niin kuin sanoisi, että mä oon arvokas. Narkomaanipiireissä he niin kuin tavallaan oli mun ainoita ensimmäisiä ystäviä, mutta sitten mä huomasin, että ei sielläkään, niin kuin, ei sekään ollut sitä rakkautta, mitä mä etin, että sielläkin vaan mut myytiin aineista, jos mä sammuin johonkin, niin seuraavana kertaa, kun mä heräsin, niin mulle sanottiin, että poikaystäväs lähti ja vaihtoi sut 3 pilleriin.
samoihin aikoihin, kun mulla meni tosi huonosti, niin mun sisko rukoili sen kämppiksen kanssa. Se kämppis sai semmoisen näyn sitten, missä mä olin niin kuin onnellinen semmoisessa valoisessa, ihanassa, isossa maalaistalossa. Missä oli paljon ikkunoita ja ihana puutarha ja vetten äärellä. Ja hän sitten netistä etti ja löysi tämän Elävän toivon kuntoutuskeskuksen ja soitti sinne silloiselle johtajalle. Ja oli niin kuin heti vakuuttunut, että tämä on se paikka, tämä on niin kuin nyt Jumala auttaa mua. Ja kertoi mulle ja mä soitin sinne. Mut mä en uskaltanut kuitenkaan sitten vielä heti niin kuin, lähteä sinne, koska mä pelkäsin niitä vieroitusoireita. Mä olin sitten jouluna meidän lapsuuden kodissa ja mun sisko oli siellä kanssa. Mulla oli semmoinen, että mä halusin kunnioittaa jouluaattona niin kuin sitä, että oli Jeesuksen syntymäpäivä ja mä en silloin ottanut mun päivittäisannosta, jotenka mulla oli sitten tietysti huono olo. Illalla oltiin menossa nukkumaan ja mä siinä kääntelehdin ja kierittelin itseäni ja oli ihan tuskainen olo ja ajattelin, että mitähän tästä tulee. Ja mun sisko sitten näki sen ja tuli sitten rukoilemaan mun puolesta ja kysyi, että mikä olo mulla on ja kaikkien niin kuin mun pahoinvoinnin ja jalkasärkyjen ja kylmän ja kaiken sen tuskan niin kuin rukoilen, että Jeesuksen nimessä väistyy. Ja sitten yksi toisen jälkeen kaikki ne oireet niin kuin lähti. Sitten mun sisko vaan sanoi, että nonni, hyvä, ja lähti pesemään hampaita. Ja mä jäin ihan hölmistyneenä. Mä mietin vaan, että mitä ihmettä just tapahtui. Ja mä jäin siihen, niin kuin, että nyt mulla oli äsken aivan hirvittävä olo. Että mä ajattelin, että mä varmaan kuolen. Ja mulla on, nyt ei ole niin kuin mitään. Mä olin ihan, että mitä. Mä olin sitä ennen rukoillut niin kuin Jumalaa, että mä haluan sinne. Mä haluan siihen sun suunnitelmaan, että mä haluan sinne Elävän toivon keskukseen. Mutta mä en uskalla lähteä, että rohkaisen mua. Sitten mä vaan muistan, että mä vaan itkin ja tajusin, niin kuin, että jes, mä uskallan lähteä sinne. Että Herra voi, niin kuin, että Herra rakastaa mua, että hän ottaa ne vieroitusoireet pois. Ja sitten mä saavuin sinne Elävä toivo kuntoutuskodille, niin mun oli niin hyvä olla. Mulle ei tullut ollenkaan niitä vieroitusoireita. Ja ehkä yhtä paljon mä pelkäsin niin kuin sitä ahdistusta ja kipua, mikä mulla oli ollut, minkä sitten se Subutexi oli puuduttanut. Että mä ajattelin, että mä en kestä, että se tulee sieltä. Mutta mä en niin kuin tänä päivänä tiedä, että minne se katosi. Mutta siitä mä oon ehkä eniten jotenkin kiitollinen Jumalalle, että se vaan niin kuin, se pahoinvointi, se ei niin kuin tullut enää. Se vaan Jumala jotenkin ihmeellisesti otti sen pois. Että mulla ei ollut sitä tuskaa ja ahdistusta sisällä. Että se varmaan oli se Jumalan hoitava niin kuin läsnäolo, mikä siinä sen niin kuin jotenkin vei pois, että sai kokea sitä Jumalan rakkautta. Et oikeasti, että mulla on näin hyvä olo. Että mulla ei ollut koskaan eläessäni ollut niin hyvä olo. Vaan mulla oli aina ollut se tuska niin kuin sisällä. Ja se suru. Ja sit sitä vaan ei yhtäkkiä ollut. Niin mä vaan kiitin Jumalaa ja olin vaan niinku, itkin vaan niinku, aina kun me aamukokouksessa laulettiin ylistyslauluja, mä vaan itkin ja Jumala oli niinku, mä sain kokea Jumalan rakkautta ja semmoista. Ja sit mä vasta niinku, mä vaan ihmettelin. Ja tässä on mulle tärkeä Raamatun paikka, tää Jesaja 62:2-4. Ja sinulle annetaan uusi nimi, jonka Herran suu säätää. Sinä tulet kauniiksi kruunuksi Herran kädessä ja kuninkaalliseksi päähineeksi Jumalasi kädessä. Ei sinua enää sanota hyljätyksi, eikä sinun maatasi enää sanota autioksi, vaan sinua kutsutaan minun rakkaakseni ja sinun maatasi aviovaimoksi, sillä Herra rakastaa sinua ja sinun maasi otetaan avioksi. Ei tähän voi mitään muuta sanoa kuin kiitos Herralle. Kyllä tämä on niin valtava tämä todistus. Ja niin kuin nähtiin siitä, että tämä Raamatun paikka Jesaja 62, että siinä näkee, mitä Raamatussa sanotaan, että minä annan teille rauhan, en sellaista, mitä tämä maailma antaa, vaan minä annan sen taivaallisen rauhan, niin kuin hän on antanutkin. Eli kyllä tässä tulee niin kuin tavallaan,
tämä Jumala tai pimeyden ruhtinas. Se on niin, täytyy sanoa, että tämä varmaan meitä kasvoja aika lailla liikutti. Kyllä mä sanon, että näin syvällä kun on ihminen, niin sieltä on otettu kaikki itsetunnossa pois. Ei siellä ole enää mitään sellaista. Ja vain Jumala armosta voi sen palauttaa ja tuoda sellaiseksi, kun Jumala on sen tarkoittanut. Mutta haluatko sinä, Maria, nyt ensimmäisenä kertoa, kun sinä meidän keskuudessa vielä näitte, olet aikaisemminkin nähnyt, että miten sinä haluat kommentoida tätä nyt? No jotenkin tuli tuossa valtava kiitollisuus Jumalalle ja sitten haluaisin rohkaista jokaista katsojaa, että ketä kamppailee päihteiden kanssa, että ei niinku pelkäisi, vaikka tulee niitä niinku pahoja oloja, että jos vetää sitä kamaa siihen pahaan oloon ja tuskaan, että on olemassa niinku mahdollisuus, että se tuska lähtee pois, että Jumala ottaa sen pois, että ei sitä kannata niinku pelätä eikä niitä vierotusoireitakaan, koska Jumala on nekin ottanut pois niin kuin, aika lailla jokaiselta, joka meille on tullut keskukselle. Joo. Niin aivan ihmeellisesti on saanut valvoa vierellä yötä ja rukoilla ja ne vaan lähtee ne vierotusoireetkin. Ja ne tuskatilat, Herra niin kuin parantaa siellä, tekee semmoista kokonaisvaltaista työtä. Joo, tuossa sä juuri toit esiin sen, että Jumala otti, niin kuin tavallisesti voi ajatella, että tulee vierotusoireita ja pakko ottaa jotain soputekstiä tai jotain niin. Muuta, niin että ei kestä sitä muuta, mutta sulle ei tullut sellaista tilannetta. Ei tullut, joo. Joo. No, mites Simo, sinä kommentoit? Semmoinen kysymys, tai oikeastaan tuli mieleen tuossa Marjalle, kun tiedän, että Marjakin oli ollut kuitenkin uskossa jo tosi pitkään. Ja muistan aina joskus keskuksella, kun siellä oli iltakokouksia, sitä aina rukoiltiin ja pidettiin iltakokouksia, ja oli valtavan hyviä kokouksia, ja, niin Marja sanoi, että hän on käynyt 10 tai 12 vuotta kiertänyt tuolla Turun seudulla kokouksilla, mutta hän ei ollut koskaan kuullut, että pitäisi olla kuuliainen. Niin miten sinä itse ajattelet nykyään sanasta kuuliaisuus? Niin, no kyllä. Jos puhutaan nyt uskon elämästä. Niin, kyllä se on koko sen elämän antamista se, että aina kun tietää, että tulee loukkaantuminen tai pettymys, niin pitää tunnustaa syntinä ja sopia miehen kanssa tai kenen kanssa se sitten tuleekaan. Niin kun, ja pysyä siinä paikalla, mihin Herra on sut asettanut. No nyt tietysti tuolla Särkisalmella. Ja niin kun semmoista ihan jatkuvaa niin kun sitä elämää. Kyllä se päivittäiselämässä näkyy se kuuliaisuus. Siinä, että sä haluat olla kuulijainen Jumalalle. Sä, että, niin kun, se musta on ihanaa. Niin kun, kaikki sitten ihan, kun mä oikein mietin, että mitä on, kun mä tulin keskukselle, niin oli se, mä muistan, että laittaa halko ja pino on sitten silloinen keskuksen johtaja. Tuli, niin oli talvi sieltä ovesta ulos. Ja sitten se jotain sanoi mulle, että siis musta on niin mahtavaa täällä se, että mä vihdoinkin olen löytänyt sen Jumalan suunnitelman mun elämälle. Että mä oon koko elämän juossut etsimässä, että koska mä pääsen siihen Jumalan suunnitelmaan, että mä tiedän, että mä oon Jumalan suunnitelmassa. Niin kuin, että sitä normaalia elämää, enää se normaalia elämää, mitä mä näin, että muut niin kuin seurakunnassa viettää, niin mä oon jotenkin päässyt siihen, vaikka mä etin ja rukoilin. Ja, mutta sitten jotenkin, niin kuin, kun mä tulin keskukselle, että Herran piti jotenkin vetää mut niin ahtaalle ja alas ja sallii mun se kapinareissu ja kaikki aineet. Ja mä olin asunnottomana katuojassa, haimatulehduksessa, kaikki ennen kuin mä vasta luovuttauduin ja päästin irti siitä mun elämäni ratista, että hyvä on Jeesus, auta sä mua. Mulla ei ole enää mitään, että nyt mä oon vaan kuulijainen sulle, että käske mitä. Ja siitä ei uskalla edes hypätä pois, ei halua, mutta ei edes uskallakaan. No kyllä välillä tulee semmoinen olo, että no nythän mun elämä näyttää aika hyvältä, että kiitos Jeesus, mä voisin jatkaa tästä. Mutta sitten tulee taas just se, että no ei tietenkään voi, että hyvänen aika, enhän mitä mä sain mun omalle elämälle tehtyä. Se meni ihan haaksirikkoon. Se menee tuhoon. Niin, se menee tuhoon, mutta kun Jeesus saa hallita, niin silloin se menee niin kuin, sitten se on ihan mahtavaa, että voisiko Jeesus saa hallita. Voisiko, anteeksi, että keskiöitä, mutta voisiko siinä olla semmoinen näkökulma, että kun on tullut syvyydestä ja käyttänyt huumeita, niin ymmärtää jotenkin helpommin, että se oma viisaus ja oma tahdon alainen elämä ajaa jollain lailla vankeuteen, ei Jumalan tahdosta pois. Eli mitä mä oon huomannut näitä päihdeongelmaisia näitä, niin niillä on jotenkin helpompa se, kun ne saa paljon saa anteeksi, ne paljon rakastaa, niin kuin Raamattu sanoo, mutta niitä on jotenkin ehkä helpompaa myös sisäistää
se, että ei tällä mun viisaudella pidä kulkea, vaan Jumalan pyhän hengen ohjauksessa. Ja että mulla on uusi elämä ja nyt mun pitää elää se hänelle. Vai miten Marja tästä? Niin, mä itse ajattelen niin sen. Niin sitä se kuuliaisuus on just. Et kyllä se usein tulee, niin kuin, että ei vitsi, että eihän mä nyt voi päättää mistään mun asioista. Että mä en uskalla päättää kerta kaikkiaan mistään mun asioista, koska ne menee aina huonosti ne mun päätökset. Mun on niin kuin kerta kaikkiaan rukoiltava Herralta armoa, että johdata mua, puhu mulle, miten tämä asia on. Mä haluan sun tahdon, mä en halua mitään mun omaa tahtoa. Vaikka välillä on tietysti sellaisia kapinapäiviä, että on ihan, että en halua, enkä halua totella, enkä halua kuullakaan, en kuullutkaan, enkä mene ihan jonnekin muualle suuntaan. Mutta siis sehän on inhimillistä. Mutta siis ei uskalla enää tehdä niitä oman mielen mukaisia päätöksiä, kun tietää sen, että no ensinkään Jumala, niin kuin, ei Jumala ole niissä mukana, niin se ei ole mitään siunausta. Ja että ne omat päätökset ne vie tuhoon kerta kaikkiaan. No se on narkomaneilla, se on niin kuin kärjistynyt tolleen, että sen näkee oikeasti. Jos tämä, mitä sä kerrot tässä sun elämässä ihan lapsuudesta lähtien, olisi vilminauhana tässä otettuna ne katsoisi. Ja sitten pitäisi miettiä, että voiko noilla eväillä ihminen koskaan tulla ihmiseksi enää, tai voiko se hymyillä tulla onneksi. Eli kyllä ilman Jumalan jollain tavalla, mikä se sitten onkaan, mutta sulla on ollut, tai Jumala on ollut suunnitelma sinulle. Niin, no aamen, se on aivan ihmeellistä. Mä itse asiassa ihan just noilla sanoilla aina kiukuttelin Jumalalle, että voiko näillä korteilla edes voittaa, että minkälaisen elämän sä oot mulle antanut niin kuin ihan. Siis se, olin tosi katkeruudessa, että mähän tulin uskoon jo ihan nuorena, mutta olin katkera Jumalalle siitä, että kuinka mulle on tämmöinen kakkaelämä niin kuin tullut, että näin vaikea, että kun mä katson muiden elämää, niin ei muita ole hyljetty mihinkään rappukäytäviä ja kaiken maailman ongelmia annettu. No ei niitä näe niitä toisten elämän ongelmia, mutta kuitenkin musta tuntuu, että se on epäreilua. Ja olin kapinassa Jumalaa kohtaan. Niin se oli katkeruutta vähän. Joo, oli Jumalalle, että en mä sit niinku pelaa näillä korteilla ollenkaan. Et sun on päästettävä mut taivaaseen niinku helpompaa reittiä, että mä saan tehdä tässä ihan mitä mä haluan. Ja mä kapinoin, kunnes sit Jumala antoi mun sit kapinoida ja mennä, kunnes mä olin ihan umpikujassa, että no okei, Jumala, tehdään sitten niinku sä haluat. Ja sain sen kokea, että Jumala rakastaa mua. Mä en myöskään ollut ollenkaan varma, että rakastaako Jumala mua, niinku, että rakastaako mua kukaan ja mitä mä niinku täällä edes hillun. Simo, kun sä oot katsonut näitä nyt nämä vuodet, mitä teillä on tämä toimintakeskus ollut käynnissä, niin millä tavalla nämä kolme tapausta edustaa sun mielestä niin kuin aika laajaa näytettä Suomessa? Mun mielestä se on vähän niin kuin, jos nyt ajatellaan, varmaan tiedän nyt enemmän tässä ihmisten lapsuuksista, kun kaikkien tarpeen tietääkään ja monien muidenkin ihmisten, niin mä uskon, että siinä on aina vähän semmoinen samantapas, että ne lapsuuden lähtökohdat, ei aina, ja valtaosalla, ja sitten tänä päivänä se semmoinen, niin kuin se, että ikään kuin, että mun täytyy kelvata johonkin, ja sitten sitä kautta ansaita kaverit tai ansaita suosio ja sitten sitä kautta ajautuu sinne. Et mun mielestä niin kun se tarina on kutakuinkin lähestulkoon, kun kuuntelee päihdeongelmaisten soittoja, puheluita, keskusteluita, niin aika lailla se, kyllä sieltä aina se juuri synti, juuri löytyy, että miksi Jeppe juo. Eli nyt mä näin silloin, kun itsellä tuli päihdeongelmaa, alkoholiongelmaa ja ei niinkään huumeongelmaa, jonkun verran vähän kokeilin, mutta muuta ongelmaa sitäkin enemmän sitten, niin jotenkin mä näin siitä, että kun mä tiesin itsestäni, että en mä ole niin paha ihminen, että ei, en mä tarkoita, jokainen ihminen on paha, jos Jumalaa puhutaan, mutta kuitenkin se, että mä uskon, että moni niin kuin, mä niin kuin ymmärsin sen, että heti alussa, että ei kukaan heistä ole halunnut 4-vuotiaan käyttämään huumeita. Mulle se oli niin jotenkin päivänselvä heti. Eli tavallaan eihän lapsen vika se, että siitä tulee isona päihdeongelmainen. Ja sitä kautta, kun jos nyt me yhteiskuntana ja ihmiset näkis päihdeongelmaisen narkomaani, niin oppisi niin kuin näkemättä, kyllä siellä on pahuuden voimat, saatanan vallat ja voimat ja myös isien, äitien kykenemättömyys niin kuin ja
koulukka, kiusaamiset, kaikki tämmöistä ne ongelmat itse asiassa on aiheuttanut. Eihän se pieni lapsi valitse. Ainut, joka mä nyt kuulin tuossa, että Anne oli päättänyt, että hän tulee joskus käyttämään huumeita. Se on aika harvinainen, mutta kyllä mä uskon, että Annellakin kuitenkin sit on ollut elämässä niin vaikea, että jotkut asiat siihen sen päätöksen on saanut tekemään. Mm. Eli tavallaan eihän niin kuin jotenkin, että kun tänä päivänä me osattaisiin ja ymmärrettäisiin myös vanhempina ja vielä uskovinakin vanhempina, että silloin kun lapset on pieniä, että ne tarvii sitä rakkautta, ne tarvii sitä syliä, ne tarvii sitä huomiota. Ja ikään kuin, että suurin voima maailmassa on Jumalan rakkaus. Ja nyt se rakkaus asuu meissä. Mutta aika usein niin me ei nähdä sitä ikään kuin toiminnassa. Mm. Et nyt niin kuin ajattelee Maria ja Tommi, he on nyt, ja Anne, he on nyt asuneet siellä keskuksella ja tehneet tätä työtä palkatta jo niin kuin minäkin monta vuotta. Niin aina kun Jumala meidät kutsuu, niin sillä on joku hintansa. Aivan. Te olette olleet naimisissa jonkun vuoden ja teillä on yhden vuoden ikäinen poika. Eikö tyttö? Poika, joo. Miten tämä, kun lähtökohdat olet molemmilla vähän niin kuin jossain määrin samanlaiset, niin tämä on hyvä tietää, miten siitä on tullut avioliitto. Niin. Kerronko minä? No, mitenkä sen sanois? No keskuksella tosiaan, mä olin viimeisen kolmannella kerralla, tuli Jumalan armo ja alkoi muuttuma. Maria oli ollut silloin jo, eikö se ollut vuoden? Vai kaksi vuotta. Mä olin apuohjaajana. Niin, apuohjaajana silloin. Ja siinä rupesi, Marialla meni jo hyvin, hommat hoituja näin, ja mulla alkoi sitten se into tuleen Jumalaa ja näin. Ja sitten tuli näitä ihastuksia ja muita. Ja näin, ja sehän on siellä kielletty tietysti. Mutta siihen rakkaudelle ei voi mitään, niin, mutta me suostuttiin sitten kynsiin ja hampain kuitenkin siihen sääntöihin, että no siellä ei seurustella. Mutta se oli maailman vaikein päätös siellä, että ainakin mulle, no oli Mariallekin tietysti molemmille. Mutta mä päätin, kun jotenkin Jumala sen vahvisti, että mä kuulin silloin ekaa kertaa elämässäni kuuluvalla äänellä, Jumalan äänen, kun mä rukoin, että mitä mä teen, että mä haluan lähteä jo menemään ja kihloa ja perustaa perheä ja kaikki. Mä olin ollut jo siis varmaan sen ohjelman läpi, eli vuoden. Rukoin, että ei tästä tule, että mitä mä teen, niin sitten mä heräsin yöllä ihan hikisenä ja kuulin ihan täysin, tai siis kovalla äänellä, kun Jumala sitä odota. Mä että no niin, nyt on selvästi. Sitten rukoilin, niin aina rukoilin polvillani iltakokouksen jälkeen, että auta Jumala rakas, ja itkin, että tästä ei tule mitään, että mä en jaksa odottaa, mä en pysty rakastamaan. Mun tulevaa vaimoa, mä olin varma, että se on mun tuleva vaimo, mutta että sä pystyt rakastamaan, ja aina sama rukous joka ilta. Ja sitten taas sama taistelu seuraavana päivänä. Marialle oli sitten omat taistelut, mutta sitten jonain päivänä se vahvistui ja asiat siirtyi. Mä puhuin siitä Simolle ja silloiselle johtajalle, kun sain jonkun yliluonnollisen rohkeuden mennä sanomaan, että saataisiko me nyt seurustella. Menin yläkin, pyysin, että olisiko aikaa jutella, että on tullut tämmöinen. Mutta mä yritin niitä aina rukoilla kuitenkin ja kuunnella niissä, ja molemmat yritti täysillä tehdä sen, että me ei sitten seurustella. Että me ollaan ohjelmassa, me käydään tää läpi, itketään vaikka, ja itkettiin paljon. Oli kaiken näköistä, kyllä me nyt rehellisyyden nimessä niin kuin siellä kaikkea, muutamat laput vaihdettiin ja kaikkea tämmöistä. Ja oli, ja Jumalakin järjesti jotakin, että sai puhua, mutta mehän ei saatu edes puhua tavallaan toisillemme olle, ei mitään. Että se oli kova koulu inhimillisesti, mutta sitten kun se tuli se päivä, että se onnistui, niin me muutettiin hetkeksi Haminaan ja mentiin naimisiin. Simo meidät siunasi siellä Haminan seurakunnalla, mikä on siellä nykyään, ja sitten siitä vuosi, niin, tai alle vuosi, niin syntyi Toivo. Mulla oli siinä, jos mä sen verran voin sanoa, niin
Niin, ainakin pitkät koulut kans siinä, niin kun, koska mulla oli tapana, niin mulla oli kova läheisriippuvaisuus, niin saada se niin kun rakkaus ei suoraan Jumalalta, vaan jostain toisesta ihmisestä. Ja mulla oli hirveät prosessit siinä. Mä nousin kapinaankin ja vaikka olin 2 vuotta ollut, niin meinasin lähteä pois ja Turkuun, ja kun sanottiin, että ei saa seurustella ja tälleen näin, niin kun se oli tosi kova paikka niin kun luovuttautua. Niin kun, että Herra teki hirveästi töitä sen mun läheisriippuvaisuuden kanssa ja sitten loppujen lopuksi tulin kuitenkin takas ja sitten kuulin, että Tommi laitetaan meidän jatkokuntoutuspaikkaa Haminaan, minne tulee niin kun jatkokuntoutuspaikka, niin sinne hommiin remontoimaan. Ja mä jäisin taas palvelemaan apuohjaajaksi Särkisalmelle, eikä puhelimia eikä mitään. Niin se oli ihan, että mä nostin kauhean metelin siitä Herralle, että ei todellakaan onnistu, että mä lähden menemään, että mä en ainakaan mitään. Mutta sitten kun mä vihdoin ja viimein sain niin kun luovutettua sen kauhean itkuraivareiden jälkeen niin kun Herralle, että hyvä on. Että jos sä oot, et mun ei auta mitään muuta kuin siihen sun suunnitelmaan suostua. Että sit sä oot kykeneväinen, niin kun, et me kuitenkin nähdään jossain vaiheessa ja tälleen. Niin kun se asia oli pakko luovuttaa Herralle kokonaan. Että mä en saanut sitä niin kun ite viedä läpi. No sitten mä kysyin keskuksen johtajalta silloiselta, niin jotain asioita mä sen kanssa juttelin. Se sanoi, että niin kuin mä ajattelin, niin että sitä, että muutanko mä yläkertaa nyt, että kun mä jään sinne Särkisalmelle. Se sanoi, että no ei itse asiassa, hän ajatteli, että säkin menisit Haminaan. Sitten mä olin, että mitä? Sittenhän se tarkoittaa, että me saadaan seurustella. Mä muistan, että mä olin ihan mä jätin sen Herralle ja sitten mä sainkin sen asian. Että sitten heti, kun mä olin jättänyt sen siis, että hyvä on, mä jään tänne palvelemaan ja Tommi lähtee Haminaan, niin sitten tuli niin kuin se ratkaisu siihen. No, mä voisin tuohon pikkusen lisätä, ettei jää niin kuin katsojille sellaista, niin kuin, että miksi säännöt kieltää seurustelun. Me kaikki ymmärrämme, että ihminen on hyvin altis pariutumaan ja päihdemaailmassa seksuaalisuus on yriviitteisyyttä. Ja joskus mulla on itselle vanhemmat uskovat mummot opettanut, että koittaa vaan itse vähän niitä ihmisiä himmailla menemästä naimisiin, niin kyllä se Herra sitten kuitenkin toteuttaa sen hänen tahtonsa. Ja nyt hän tuommoisessa niin kuin kuntoutustoiminnassa niin on semmoinen ongelma, että jos kun siellä on pojat ja tytöt sekaisin, niin Venäjällä on se, siis mä tietämällä tiedän, että Venäjä on semmoisia keskuksia, jossa on pelkkiä miehiä, niin siellä saattaa tulla homostelua. Ja jos on pelkkiä naisia, niin siellä tulee lesbostelua. Ja nyt sitten sen takia on hyvä, että ne on sekaisin, pojat ja tytöt, mutta se pitää olla kuitenkin semmoinen tietty sääntö, että silloin kun on se ensimmäinen vuoden kuntoutusaika, niin ei Jumala sinne ensisijaisesti lähetä meitä ketään sinne kuntoutuja seurustelemaan tai löytämään puolisoa, vaan vapautumaan huumeista, oppimaan olemaan hänen kanssaan ja kuntoutumaan. Eli että vaan kaikki, ketkä nyt katsoo tätä ja miettii sit tuloa, niin ymmärtää sen, että ei kysymys ole mistään sadistisesta päätöksestä, vaan siitä, että kristittyinä varsinkin meillä tulisi olla joku sukupuolinen moraali. Ja jos me luullaan, että tänään minä olen menossa Annen kanssa naimisiin, kun minusta vähän tuntuu siltä ja huomenna Marjan, niin tämä nyt on tämmöistä, kaikki ymmärtää, niin eihän siinä ole mitään järkeä. Mm. Eli tavallaan rakkaus on rajoja. Ja just se on tosi tärkeää, että se tällainen talo, mikä on joskus me sanotaan, että tämä on kuin tämä, mikä se on se BP-talo? Big Brother. Niin, Big Brother-talo, se semmoinen, että siellä niin kuin tiivistyy kaikki tämmöiset ongelmat, niin nyt ne on niin kuin tavallaan pakko säännöillä blokata pois. Jos joku ei suostu siihen, niin hän joutuu lähtemään. Eli rakkautta on juuri se, niin kuin, että me ohjataan tietyt säännöt, on ei puhelimia. Miksi? No siksi, koska puhelimessa on aina portti sinne vanhoille kavereille. Ja sitten sieltä, just kun sä oot viikon ollut, niin soittaa joku vanha tyttöystävä tai vanha poika, tulisit nyt tänne munkaan, just kun sopivasti mielessä on, että kyllä minä haluan lähteä. Eli tavallaan se niin kuin, ihmiset ehkä tänä päivänä ymmärrä, mitä on rakkaus. Eli tänä päivänä se hoito, ajatellaan, että hoito on sitä, että joku vaan hoitaa sinua, niin kuin silittää ja ruokkii, eikä niin kuin ollenkaan, tai rakkaus. Ei ollenkaan ajatella sitä, että rakkaus tässä tapauksessa on myös rajoja ja kuria. Mutta nämä varmaan perustuu myöskin pitkäaikaisiin havaintoihin ja kokemuksiin, että näin on hyvä.
Joo, mulla on Venäjällä semmoinen ystävä, yksi Sergei Matevoisan, johtaa tällä hetkellä Venäjällä 2 tai 3 narkomaanikeskusta. Ja Amerikassa Los Angelesissa on 1, Missourissa, Las Vegasin lähellä, siellä Nevadassa on 1 ja sitten on Missourissa 1. Ja hän silloin tuli mun kanssa katsoa ne paikat ja siltä mä oon saanut kullanarvoiset niin kuin semmoset vinkit ja tai meidän työmuoto, ei se ole mikään mun, vaan meidän seurakunnan näky, yksi näyn suunta on saanut niin kuin sen perusohjeen siihen, että 25-30 vuoden aikana havaituksi, hyviä havaituksia asioita ei voi muuttaa. Ollaan sitten Venäjällä, Virossa, Ruotsissa, missä tahansa. Eli se on vähän toisenlaista se kova rakkaus, jos sanotaan. Mm. Eli se tuntuu tämän päivän ihmiselle kovalta. Eli varsinkin uskoville, kun uskovat on tottuneet, kukaan ei saa koskaan oikein ottaa mihinkään kantaa. Ja kuitenkin, mikä mun mielestä, niin kuin, mihin uskon, että kaikki yhtyy, niin mikä meidän yhteydessä on erikoista, niin mä uskon, että me ollaan kaikki tapeltu keskenään. Me ollaan kaikki nähty se, että meillä on liha. Eli se, miten usein seurakuntakokouksissa ei näe, niin on se, että sitä todellista yhteyttä, koska kaikkihan pystyy olla iloisia, kun Pyhä Henki on läsnä ja on niin kivaa ja hymyilyttää. Mutta kun meillä on edelleen se liha, syntinen liha, joka silloin kun raskaan työpäivän jälkeen, kun on väsyttää ja päätä särkeä, niin se hermostuu. Ja sitten kun se pikkuhiljaa siellä tuollaisessa tiivisessä yhteisössä, niin oppii ymmärtämään ja rakastaa sitä ihmistä, eikä katsomaan koko ajan siihen niin kuin ihmisen lihallisuuteen ja ihmisen syntisyyteen. Eli jotenkin tuntuu, että tänä päivänä uskovaisuus ja seurakuntaelämä otetaan pois niin kuin ihan arjesta. Aivan. Jotenkin, niin kuin, että seurakunta on niin kuin sellainen viihdytyskeskus, minne jos minä nyt suvaitsisin tänään tulla. Ja me ei tarkoita tietenkään kaikki, vaan mutta iso osa on sitä. Eli tavallaan se, niin kuin, että niin kuin semmoinen niin kuin järki jää, niin kuin terve järki unohtuu sitten sen ulkopuolelle. Eli tavallaan niin kuin, mitä mä ihailen näissä tämmöisissä kuntoutuspaikoissa, niin niistä saa tehtyä palveluita. Kun sille sanoo, että tee se, niin hän tekee. Niinhän se täytyy mennä töissäkin. Mutta jostain syystä tänä päivänä, kun olen toiminut nyt jo 12 vuotta pastorina Suomessa ja Venäjällä ja jonkun verran niitä Lokin maita kiertänyt, niin tuntuu, että se ei siellä oikein tiedä, kelle voi sanoa, että teetkö tämän tai teetkö tämän. Heti tulee sanoa, että mikä toi on mulle sanomaan. Aivan. Tämä osio on kohta lopussa, mutta ihan vielä teidän kolmelta, niin jos haluatte vielä jotain sellaisia loppusanoja sanoa, mitä tehdään sydämellä ja odotuksia, unelmia. Unelmia, että mahdollisimman moni voisi päästä vapaaksi. Aamen. Että saisi nähdä sen, että Jumala niin kun, että meidän kuntoutuskeskus tulisi täyteen ja Jumala parantaa ihmisiä siellä ja vapauttaa. Että mahdollisimman moni pääsisi niin kun siitä tuskasta, että jotenkin kokee, että kun itsekin on niin kun päässyt ja nähnyt sen ihmeen. Niin saisi kokea sen saman asian. Niin, sitä jotenkin niin toivoo, että niin mahdollisimman moni kun tietää, että se on niin kun todellista. Että se vapautuminen, niin kun, että Jeesuksella on se, kun se antaa vaan sen elämänsä Jeesukselle ja lähtee rohkeasti sille Jumalan tielle, niin siihen haluan ainakin tsempata jokasta. Joo, mitä sä sanoisit? No, mulla on sama kanssa jo ollut mielestä psalmi 40, että hän antoi minun suuhuni uuden virren, kiitos laulun Jumalallemme. Että tuolla paikassa on nähty, että kun ihminen alkaa kiittää ja ylistää Jumalaa, niin se vapaus niin kuin alkaa tulemaan niin kuin itselläkin. Alkoi ylistää Jumalaa ja siellä me ollaan rukoiltu, että sieltä tulisi ihmisiä, jotka alkaa kiittämään Jumalaa siitä, että Jumala vapauttaa. Niin sitä kautta mä uskon, että vapautuu ihminen, oli kuka tahansa, mutta narkomaanit ennen kaikkea, että se tulee se kiitollisuus Jumalasta, eikä siitä, että niin kuin, kuinka paha elämä on ollut ja katkeraa. Ja katkeruus muuttuu kiitokseksi. Anne, sano vielä jotain. Just samalla linjalla kuin nämäkin, että toivon, että mahdollisimman moni voisi niin kuin rohkaistua ottaa sen askeleen ja niin kuin antaa Jeesukselle mahdollisuuden. Amen.
Joo, katsojat, te olette tässä jo pari tuntia kuunnelleet, mitä me olemme täällä keskustelleet. Ja nyt alkaa olemaan niin kuin loppusanojen aika, mutta vielä ikään kuin yhteenvetona haluaisin Simolle tuoda esiin tämän, mitä tässä ohjelmassa on tullut monta kertaa, että ei ole harmaata aluetta, on vaan sieluvihollinen ja Jumala. Ja siitä pitää valita. Ja nyt kun tämä yhteiskunta, eikä oikein aina taho seurakunnatkaan kulkea siinä virrassa, jota Jumala tahtoo, niin nyt Simo, sano jotain sellaista, mikä vie meitä oikeaan suuntaan ja rohkaisee. No näinhän tässä tulee, nousi tuossa semmoinen ajatus, että kun maan peruspylväät murretaan maahan, niin mitä voi vanhurskas tehdä? Se on aika hyvä kysymys. Joo. Eli tavallaan nyt meillä ei ole pienintäkään epäilystä, ei kenelläkään, joka on ollut tänään täällä, että Jeesus Kristus pystyy vapauttamaan huumeista. Se ei ole hänelle mikään ongelma, siinä mielessä me ollaan aika yksin. Onneksi meillä on ollut lukuisa joukko katsojia, jotka voi saada tätä kautta uskoa ja toivoa omaa elämäänsä ja sitä, että ei ole mitään muuta kuin Jeesus Kristus, joka voi antaa sen todellisen vapauden. Eli jos mä ajattelen sitä päihdekuntoutusta laajemmin, niin nyt ainoa, joka lupaa meille tulevaisuuden, toivon, voisi ajatella uuden elämän, uuden mahdollisuuden, on Jeesus Kristus. Nythän mä uskon niin, että ihminen pystytään kyllä vierottamaan siitä huumeista pois, vaikka monessakin paikkaan, mutta jos se jää siihen vanhaan, eli nyt Jumalahan tahtoo kaikille, jotka ottavat hänet vastaan, hän antaa voiman tulla Jumalan lapsiksi. Ja Jeesus sanoo täällä Johanneksen evankeliumin luvussa 8, että hän puhui siis niille juutalaisille, jotka uskoivat. Johanneksen evankeliumin luku 8, jakeesta 8:31 eteenpäin. Niin Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka jo uskoivat häneen, jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani ja te tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaaksi. Eli on olemassa siis totuus siitä, millainen on Jumala, millainen Jeesus Kristus on. Ja nyt tämä totuus tulisi meissä kasvaa. Sitä kautta kasvaa myös vapaus, armo ja rauha lisääntyy sen kautta. Sitten toisaalta on totuus siitä, millainen ihminen on. Kaksi totuutta. Totuus Jeesuksesta, totuus siitä, millainen minä olen, voi tehdä meidät, nyt puhutaan päihteistä, niin vapaaksi. Ei pelkästään vaan päihteistä, vaan synnin vallasta. Siitä, millainen kukkakin meistä on ollut. Ei se, samanlainen huume on rahaa. Samanlainen huume on monta muuta asiaa. Mutta tänään on huumeilta tai päihde, puhutaan ennen kaikkea huumeista, niin ei se ole sen kummempaa huume, että kaikki addiktit on ihan samalla tavalla tarvii Jeesuksen, Kristuksen ja uuden mahdollisuuden. Aivan. Kiitos Simo näistä jämäkeistä sanoista, mitä olet puhunut ja tämä on varmasti meidän katsojenkin suuri rukousaihe, että tämä hedelmä, mitä olemme täällä tuoneet esiin, että se otettaisiin vastaan. Ja että ihmiset ottaa sen Jumalan hyvyyden, koska hän on, niin kuin Raamattu sanoo, hän rakastaa. Hän on rakkauden lähde. Ja niin kuin tässä näissä kertomuksissa kolme todistusta, niin mikä on se suurin puute? Rakkauden puute. No, niin. Rakkauden puute on jokaisessa ja se on voinut alkaa jo äidin kohdusta saakka. Ja se tuottaa sitä ikävää hedelmää, koska on puutetta rakkaudesta, hyväksynnästä, ihmisarvosta ja kaikesta. Kiitos tästä ja nyt me menemme sitten Kyösti Kallioon siihen peitentin rukoukseen, joka on nyt TV7 kanavalta jo lukuisia kertoja tullut, mutta minusta siinä on niin Jumalan henki, että haluan, että tämäkin lopetetaan tähän rukoukseen. Herra, siunatkoon sinua, katsoja, ja antakoon sinulle uuden
runsaan Jumalan läsnäolon ja tulevaisuuden ja toivon. Aamen. Kiitos. Siksi kerskaamme sinun loitostasi, pahuuden henkivaltoja vastaan, joiden vaikutukset ovat joka päivä sanoin ja kuvin julkisuudessa nähtävissä. Ylistämme nimeäsi niiden ylitse. Tähän me uskomme, sillä sinä voit varjella ihmiset saatanalliselta eksitykseltä. Herra, Pyhän henkesi kautta ryhtymään elämässämme taistelun syntiä vastaan ja olemaan kestäviä loppuun asti. Tee meidät kansamme keskellä merkiksi sun vapahtavasta armostasi. Täytä meidät niin sinun rakkaudellasi, että tulemme kuulihaisiksi käskyllesi. Rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeiden vallat kansassamme. Oi Jeesus, rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeinen vallat kansassamme. Herra Jeesus Kristus, häkevoimme sun kauttasi, siihen me uskomme. Herra,
pimeyden vallat kansassamme. Oi Jeesus, rakkautesi olkoon meissä se voima, joka voittaa pimeyden vallat kansassamme.